nauhoitusta päälle, niin polkaistaan koneet niin sanotusti käyntiin. Lämpimästi tervetuloa salibändin painoarvo ja yhteiskunnallinen merkitys webinaariin. Tämä on nyt järjestyksessään toinen, mitä vaikuttamisen teemoilta pidetään, että pari kuukautta sitten oli kuntavaikuttamiseen ja yhteistyöhön kuntien kanssa liittyvä webinaari, ja jatketaan nyt vähän niin kuin seuraavalle nextille levelille ja mietitään, että millä tavalla salibändin painoarvoa ja yhteiskunnallista merkitystä ylipäätään voidaan mitata ja millä tavalla seurojen kanssa sitä voidaan alueellisesti ja maakunnallisesti edistää ja viedä eteenpäin ja lajin painoarvoa siellä alueella sekä valtakunnallisesti että siellä alueella sitten nostaa. Me on tässä nyt oikeastaan itse kukin kantapään kautta saatu tai jouduttu kokemaan nyt tämän koronapandemian aiheuttamat tuskat ja murheet, jotka on saattanut meidät siihen tilanteeseen, että ollaan syrjäydytty ja ajauduttu liikunnasta osittain ainakin eroon. Toki ulkoliikuntalajeja ja mahdollista ollut harrastaa, mutta sisälajeja, jota salibändikin on, niin se on rajoittanut merkittävällä tavalla. Ja kun nyt noita valtioneuvoston päätöksiä koronarajoitteiden suhteen tässä on sivusta saatu tai jouduttu seuraamaan ja jouduttu muokkaamaan ja muovaamaan sitä omaa toimintaa sitten niiden rajoitteiden mukaisiksi vastuullisena lajiliittona, niin kyllä jollain tavalla tai ei ole voinut välttyä sellaiselta ajatukselta, että tämän liikunnan ja urheilun merkitystä ei ihan vielä kaikilla tasoilla ymmärretä. Kaikki tutkimukset ja selvitykset, tai useat tutkimukset ja selvitykset, jotka liikunnan terveys- ja hyvinvointivaikutuksista on tehty, niin ne on kiistämättömät ja jollain tavalla niin kuin päättäjät ja poliitikotkin kyllä ne tunnustaa ja tunnistaa sen kaiken hyvän, jota liikunnalla ja urheilulla yhteiskuntaa ja kansantaloutta on mahdollista niin kuin antaa ja ammentaa, mutta siitä huolimatta jollain tavalla sitten poliittisessa päätöksenteossa tämä liikunnan ja urheilun painoarvo jää sinne niin sanotusti pahnan pohjimmaiseksi ja sen merkitystä ei kuitenkaan sitten, tai se ei ainakaan näyttäydy näin urheilujärjestön edustajana, niin ei näyttäydy sellaiselta kuin parhaimmillaan voisi toivoa. Et mitä sille voi tehdä, niin kuin mä sanoin, että lukuisat tutkimukset tukee sitä tosiseikkaa, että urheilulla ja liikunnalla saadaan paljon hyvää aikaa, sillä saadaan säästöjä aikaan, sillä luodaan hyvinvointia, sillä luodaan yhteisöllisyyttä ja niin edelleen, mutta millä tavalla me voitaisiin niin kuin liikuntajärjestökenttä ja koko yhteisö paremmin viestiä ja valvoa omia etuja niin valtakunnallisesti kuin alueellisestikin, ja siinä tarvitaan meitä kaikkia. Ja tietenkin se ruohonjuuritason työ tehdään siellä seuroissa, tehdään alueella, ja se vaikuttavuus ja vaikutus siellä alueella on huomattavasti paljon laajempi ja merkityksellisempi kuin sitten valtakunnan tasolla, mitä lajiliitto yksinään pystyy tekemään. Valtakunnallinen vaikuttaminen on tietenkin tärkeää ja se on keskeinen ja oleellinen juttu, mutta kyllä se iso työ ja vaikuttavuudeltaan merkityksellisin työ tehdään siellä seuroissa ja kentällä. Ja sen takia nyt niin kuin Salibändiliittokin on tämän uuden viime syksynä päivitetyn strategiansa perusteella haluaa yhä vahvemmin olla läsnä siellä seurojen arjessa ja seurojen tekemisessä. Me tullaan lisäämään entisestään kohtaamisia seurojen kanssa, vuorovaikutusta seurojen kanssa. Strategia yhdeksi strategiseksi painopisteeksi on nostettu seurojen elinvoimaisuuden varmistaminen ja turvaaminen, ja siihen tullaan yhä enemmän sitten eforttia tänne meidän nyt toukokuun alussa uudistuneen organisaation myötä suuntaamaan, että saataisiin seurojen avuksi sinne erilaisia työkaluja. Ja siihen vähän liittyy nyt nämä tämän webinaarin puheenaiheena olevat aiheetkin, että millä tavalla me pystyttäisiin seuroja tukemaan ja saamaan seuroja valjastettua siihen yhteiseen edunvalvontatyöhön, lajin painoarvon kasvattamiseen ja lajin merkityksellisyyden esiin tuomiseen siellä alueella. Tiedolla johtaminen on ollut ihan keskeinen juttu Salibändiliiton toiminnassa jo useita vuosia, mutta yhä keskeisemmäksi varmasti on tulossa ja tulee. Ja senkin takia me tullaan lisäämään vielä entisestään erilaista tutkimustyötä ja selvityksiä ja kyselyitä ja niin edelleen.
olen pyytänyt ennenkin anteeksi ja pyydän tässäkin yhteydessä nyt anteeksi seuroilta, että näitä Salibändiliitolta tulleita kyselyitä tulee aika paljon, mutta toivon teiltä kärsivällisyyttä ja tavallaan niin kuin hahmottamaan sen syyn, että me ollaan, tai niiden kyselyjen avulla me tullaan keräämään sitä tietoa, jolla toimintaa kehitetään seurojen parhaaksi. Ja tavoitteena on nyt jatkossa koordinoida vähän paremmin näitä kyselyitä, ettei ne niin kuin rasita, ettei tule niin kuin pumpsina ja kerralla sitten samoille vastaajille peräkkäisinä viikkoina tai jopa peräkkäisinä päivinä kyselyjä, vaan niitä olisi rytmitetty tasaisesti vuodelle. Mutta toivon, että olette aktiivisia ja vastaatte niihin kyselyihin, joita toimitetaan, koska kuitenkin ne kyselyjen tulokset on tiedolle johtamista ja se tiedon keruuta, jota käytetään sitten päätöksenteon perusteena. Yksi kysely, siellä on meneillään Kihun tekemä tämmöinen, voisi sanoa jo perinteinen seurakysely meidän seurakentälle, eli seuratoimijoille, jolla kartoitetaan liiton eri toimintojen asiakastyytyväisyyttä tai asiakaspalvelun laatua meidän seuratyöntekijöiltä. Ja niin se on tehty, onko se peräti viitenä vuonna, viime vuonna se jäi tekemättä, mutta viitenä vuonna se on tehty ja nyt se on taas parhaillaan meneillään. Se päättyi 16. päivä, oliko se maanantai-päivänä tämä vastausaika, mutta siihen annettiin nyt viikko lisäaikaa ja eilen ilmeisesti Kihulta on lähtenyt sitten muistutukset sellaisille vastaajille, jotka ei vielä vastausta antanut, että jos joku siellä kuulijoista ja langoilla nyt on sellainen, jolle toi linkki on tullut, niin olkaa ystävällisiä ja käykää vastaamassa. Me saadaan arvokas tietoa siitä ja se on aikaisemmin tehty Koripalloliiton, Palloliiton ja meidän eli kolmen lajiliiton kesken ja nyt saatiin houkuteltua mukaan myös Lentopalloliitto ja Käsipalloliitto ja me saadaan sitten sisäiseen käyttöön, eli liiton toiminnan sisäiseen käyttöön sitten myös vähän niin kuin benchmarkkia, että miten näillä eri sektorilla, kilpailutoiminta, seuratoiminta ja koulutusvalmennussektoreilla, niin millä tavalla me ollaan niin kuin suhteessa sitten esimerkiksi Palloliiton vastaaviin palveluihin tai Koripalloliiton tai Käsipalloliiton tai niin edelleen vastaaviin palveluihin. Se on arvokasta ja tärkeää tietoa sitten meidän oman toiminnan kehittämisen näkökulmasta. Mutta summa summarum, edunvalvontatyö on yhteinen tavoite ja sitä voidaan tehdä monella tasolla ja sitä tehdään monella tasolla, mutta niin siihen tarvitaan meitä kaikkia. Kuntavaalit on tulossa, se on yksi oleellinen ja keskeinen vaikuttamisen paikka. Tuossa just olin olympiakomitea järjestämässä tämmöisessä keskustelutilaisuudessa loppuhetki sitten ja siellä oli kanssa yhteinen huoli siitä, että millä tavalla nämä puolueet ja sitten kuntavaaliehdokkaat ottaa, miten painavana arvona tai vaaliteemana siellä liikunta on. Liikunta ei varmasti ole siellä ihan niin kuin kärkisijoilla, muut asiat on ehkä painavampia, mutta ollaan kuitenkin aktiivisia näin liikuntaihmisinä, että kannatetaan ja kannustetaan ja äänestetään liikuntamyönteisiä ihmisiä siellä. Joku tuossa päivä muutama sitten tuonne Twitteriin laittokin, että kyllä liikunta, niin kuin tuossa totesin, että liikunta jää vähän niin kuin taka-alalle tässä poliittisessa päätöksenteossa ja prosessissa, niin myös tässä näissä kuntavaaleissa näitä vaalikoneita kun on, niin joku oli käynyt läpi nämä kaikki merkittävimmät vaalikoneet ja niistä löytyy ainoastaan yksi liikuntaan ja urheiluun liittyvä kysymys. Et sekin osoittaa sen, että ei vaaliteemoina liikunnan ja urheilun edistäminen on mitenkään niin kuin painavaa ja toimivaa tai sitä ei ainakaan niin kuin hirveästi käytetä ja se, että ne muut asiat vaikuttaa sillä on paljon enemmän kuin liikunnan ja urheilun aiheet. Olympiakomitea on nyt tehnyt puolueiden kuntavaaliohjelmista, sen saa juuri kuulla, että tämmöinen kuntavaaliohjelmista on käyty läpi ja niistä on tehty tämmöinen yhteenveto. Mä voin tuohon chattiin kanavaan laittaa sen linkin, mistä löytyy eri puolueen kuntavaaliohjelmien yhteenveto ja millä tavalla liikunta siellä näyttäytyy ja mitä asioita siellä on nostettu esiin ja taas toisaalta mitkä asiat sieltä puuttuu. Mutta tässä omaa aivomyrskyä ajatellen liikunnan ja urheilun painoarvoa ja yhteiskunnallisella merillä on. Aloitetaan
salibändin painoarvon ja yhteiskunnallisen merkityksen selvityksellä, ja me on Dynamic Duo, minä ja toi tutkija Kari Puronaho käydään läpi, että mitä tuosta selvityksestä on saatu irti, joka huhtikuussa on tehty. Sen jälkeen Kilpikosken Mervi käy läpi dropout-selvitystä ja vähän sen tuloksia ja minkälaisia tuloksia sieltä dropout-kyselystä saatiin, joka toteutettiin tammikuussa lopettaneille tai lisenssimaksun, tai sellaisia pelaajia, jotka ei lisenssimaksua tai lisenssiä tälle kaudelle lunastanut. Sitten mä esittelen salibändiin liittyvät opinnäytetyöt, tämmöinen yhteenveto tai arkisto meillä voidaan tai julkistaa tänään, mistä löytyy salibänditutkimukset. Ja sitten vilautan teille liikkumattomuuden kustannukset, tämmöistä laskuria, joka Olympiakomitea on tehty. Sitten jos aikataulussa pysytään, tai sanotaan kun aikataulussa pysytään, kello 14 pidetään pikku jalottelutauko, jumppa voimistelutauko. Ja sen jälkeen Outi Aaressola Kihusta esittelee tuon seuratietokannan, joka on oikein hyvä työkalu valmistunut tässä keväällä nyt kaikkien koko kansan ja seurojen käyttöön. Ja sitten viimeisenä sokerina pohjalla kuuluvaisen Arto käy vähän läpi esimerkkikeissien kautta ja muutenkin omien kokemustensa kautta, että millä tavalla sosiaalisella medialla voidaan seurojen tavoitteita edistää. Mutta tässä olisi tämä setti, mikä nyt olisi parin tunnin aikana tarkoitus käydä läpi. Ja siirrymme nyt ihan lennosta heittämällä tuohon selvitykseen, joka tosiaan huhtikuussa on tehty. Eli Salibändiliiton toimeksiannosta Sport Business Intelligence teki selvityksen salibändin yhteiskunnallisesta merkityksestä. Kysely toteutettiin huhtikuussa ja siinä oli jaettu nämä vastaajat 6 eri ryhmää. Eli vastausmahdollisuus oli harrastajilla, kilpapelaajilla, katsojilla, seuratyöntekijöillä, yritysyhteistyökumppaneilla ja sitten oli kuntien ja valtion edustajia, eli lähinnä nyt kuntien liikuntatoimenjohtajia ja opetuskulttuuriministeriön edustajia. Vastaajia oli kaiken kaikkiaan noin 300. Eli tämän selvityksen yleistavoitteena oli tuottaa tietoa salibändin yhteiskunnallisesta merkityksestä edunvalvonnan, myynnin ja sidosryhmäyhteistyön kehittämiseksi. Mulla on tuolla noin, siirrän vähän No sitten ihan lukuina, lukufaktoina, nyt se otetaan tuu. Lukufaktoina, mitä salibändi tällä hetkellä on. Lisenssipelaajia on tällä hetkellä noin 60 000, se on nyt muutamana vuonna vähän laskenut. Siihen saakka on ollut trendinomaista kasvua, mutta erinäistä syystä ja nyt erityisesti sitten varmasti koronan syystä ja Mervin esittelemien dropout-kyselyn perusteiden takia vähän on lievää laskua, mutta sanotaan, että 60 000 on tuo lisenssipelaajien määrä. Harrastajia viimeisen kansallisen liikuntakallupin mukaan, joka on peräti 10 vuoden takaa, on 3 500. Liiton organisoimia virallisia liiton alaisia otteluita pelataan yli 30 000. Jäsenseuroja on vajaa 800. Joukkueita liiton sarjoissa pelaa 3 000 ja vapaaehtoisia kaiken kaikkiaan vajaa 40 000. Kyselyn tai selvityksen perusteella ei sinällään mikään yllätys, mutta antaa vahvistusta uskolle. Eli keskeisintä salibändin harrastamisessa ja pelaamisessa on hauskuus, yhteisöllisyys ja kaverit, ja sivutuotteena siitä saadaan kuntoa ja terveyttä. Kansantalouden kannalta merkittävintä on salibändin harrastuksen myönteiset vaikutukset työssä jaksamiseen, työkykyyn, vireyteen sekä syrjäytymisen ennaltaehkäisyyn. Eli nämä nyt on ainakin sellaisia asioita, joilla meidän pitäisi pystyä paremmin perustelemaan ei pelkästään salibändin, vaan ylipäätään liikunnan ja urheilun merkitystä ja painoarvoa siellä kunnallisessa päätöksenteossa ja miksei myös valtakunnallisessa päätöksenteossa. Mutta tämä selvitys tukee aikaisempia ja edellisiä tutkimuksia, että tulokset tältä osin ovat ihan yhteneväiset. Sitten siellä kysyttiin, siellä oli erilaisia attribuutteja näille vastaajille. Ja tämä on nyt se yhteenveto näiden kaikkien 6 vastaajaryhmän vastauksista,
me tullaan käymään sitten sisäisesti ja mahdollisesti myös uutisoimaankin sitten ryhmäkohtaisia tuloksia. Niissä ei ihan hirveän merkittäviä poikkeamia ollut, Kari tuossa omassa puheenvuorossaan kommentoida, että jos siellä on jotain merkittäviä poikkeamia, mutta ainakin sillä louhinnalla, jonka mä itse tein, niin siellä ei niin kuin järin suuria poikkeamia eri vastaajaryhmien välillä ollut. Mutta kun kysyttiin tai pyydettiin arvostelemaan arvosanoilla 1-5, 5 paras ja 1 huonoin tai vähiten merkittävä ja 5 merkittävin, niin pyydettiin arvioimaan eri attribuuttia salibändin yhteiskunnallista merkitystä, niin ei sinällään tämäkään yllätys. Siirretään Pekka tuonne vasemmalle. Ystävyyssuhteet, ryhmässä toimiminen, yhteisöllisyys nousi keskiarvona peräti 4.6, joka on jo suorastaan erinomainen. Ja pahana pohjimmaisena, tai itse asiassa taisi niitä attribuutteja olla enemmänkin, mutta tässä taulukossa niin kuin alimman arvosana, joka sekin on sinällään ihan hyvä, 4. arvosana, niin sairauksia, ennaltaehkäisy ja unenlaatu oli vähiten merkittäviä tästä ryhmästä. Sitten kun kysyttiin kansantaloudellista merkitystä, niin siellä nousi korkeimmille arvosanoille työvireys, työssä jaksaminen ja työkyky. Liki 4 arvosanoilla, mutta kaiken kaikkiaan, kun katsoo ja peilaa tuohon äskeiseen yhteiskunnalliseen merkitykseen, niin nämä arvosanat jäi voisi sanoa, että selkeästikin alemmiksi. Ja täällä jopa alle 3 mennään sitten huoltovajeen korjaaminen, työstä poissaolojen lisääntyminen, että niiden merkitys sitten jo tämänkin selvityksen mukaan salibändin osalta on toisarvoinen, voisi sanoa, että jos alle 3 ollaan. No kun selvitettiin ja kysyttiin salibändin merkitystä yhteiskunnassa, niin sieltä nousi korkeimmille keskiarvoille salibändin merkitys lastenliikuttajana, opiskelijaliikuntana, koululiikuntana, opiskelijaurheiluna. Ja tämä on ainakin varmaan keskeinen ja oleellinen tieto meidän seuroille, että mikä oikeasti on se, miten salibändin merkitys yhteiskunnassa koetaan. Ja tässä vaiheessa, kun mä tiedän, että siellä on linjoilla myös sitten pääsarjaseurojen edustajia, niin nämä attribuutit saatiin erikseen myös F-liigalle ja siellä lähinnä sitten F-liigan yhteistyökumppaneiden arvosanat on varmaan sitten niin kuin merkittäviä, millä tavalla F-liiga koetaan, mutta nämä on tosiaan nyt yhteenvetotietoja, mitä mä tästä teille esittelen. Mutta täytyy sitten sopia tuon Nikusen Tonin tai Nurmisen Kidin kanssa, että kuinka sitten he haluavat tätä vastaavaa tutkimusta esitellä sitten siellä meidän pääsarjan seuroille. Salibändin merkitys yhteiskunnassa alimmille arvosanoille jäi salibändin merkitys eläkeläisliikuntana, veteraaniurheiluna 3.3 ja 3.2. Ja tässä kohtaa minä haluaisin jossain vaiheessa tuolla Twitterissä kommentoinkin sitä, että jollain tavalla niin kuin seurojen taholta tämä ikäihmisten liikuttaminen on jäänyt aika vähäiseksi ainakin mun tietoja ja kokemusten mukaan, että se on varmasti tulevaisuudessa nämä suuret ikäluokat ikäihmiset ovat entistä hyväkuntoisempia, ne on taloudellisesti vakavaraisia ja siellä on maksukykyä, niin melkein niin kuin kehottaisin vakavasti harkitsemaan, ja varmaan moni on jo harkinnutkin ja osa toki toteuttaa, mutta aika vähäisessä määrin vielä niin kuin ikäihmisten liikuttamista, että siinä on monia hyviä pointteja. On ensinnäkin se, että niin kuin tuossa totesin, ne on maksukykyisiä, sillä pystytään mahdollisesti rahoittamaan sitten ohjaajan palkat, ja ohjaaja pystyy tekemään sitten seurassa muutakin, ja sitten kun tämä olosuuden haaste tai olosuuden ongelma on akuutti ollut lähes joka paikkakunnalla salibändin osalta, eli primetime-vuorot on kortilla tai ne on kalliita ja niitä ei oikein saa, niin ikäihmisten liikuttaminen on mahdollisesti sitten päiväsaikaa, ja olosuhteita varmasti löytyy paremmin kuin sitten muiden harrasteryhmien rakentamiseen tai tekemiseen sitten ilta-aikoina. Mutta suosittelisin, että ainakin kääntää ja kartoittaa sen kortin, että millä tavalla niin toimintaa voidaan laajentaa sinne ikäihmisten liikuttamiseen.
Minusta oli erikseen seuratoiminnan merkitys. Seuratoiminnan merkitys ja siellä koettiin niin kuin merkityksellisempänä tai parhaat arvosanat sai osallisuuden kokeminen, uusien ihmissuhteiden mahdollistaminen, reilun pelin kunnioitus, sääntöjen kunnioitus, osallistumisen kokeminen. Ja sitten taas kun alimmat arvosanat, toki nekin ihan kohtalaisia, yli kolmen puolen ja sitä korkeampia arvosanoja alimpana tai vähän pienimmät arvosanat sai yhteiskunnallisiin rooleihin kouluttaminen, johtamisosaaminen, demokratiakasvatus ja monikulttuurisuus. No, kun peilattiin arvoja, eli salibändin suhdetta yhteiskunnan arvoihin, niin siellä korkeimmat arvosanat sai sosiaalisten suhteiden edistäminen, suvaitsevaisuus, yhdenvertaisuus, oikeudenmukaisuus, yhteisvastuu ja tasa-arvo. Tuttuja termejä meidän strategiatyöstäkin, kun me aika laajasti, kun strategiaa viime vuonna näihin aikoihin päiviteltiin, niin kerättiin aika paljon tietoa ja osallistettiin erilaisilla verkkodialogeilla ja kyselyillä ja kohtaamisella sitten seuraväkeen ja tätä sidosryhmäporukkaa, niin nämä oli niitä arvoja, jotka sieltä nousi vahvasti myös sitten siinä strategiatyön valmistelussakin esiin. Et sinällään niin kuin antaa uskoa ja vahvistaa meidän uskoa siihen, että niin oikealla tiellä ollaan tuon uuden syksyllä päivitetyn strategiankin osalta. Ja alimmat arvosanat siellä oli ympäristövastuullisuus ja ilmaston lämpenemisen ehkäisy, eli tämän tyyppiset, jotka toki nekin on varmasti tärkeitä, mutta sisäliikuntalajina niin niitä ei kuitenkaan koeta sillä tavalla niin merkitykselliseksi ja salibändiin liittyviksi kuin se, että ehkä jossain muissa lajeissa. Sitten selvitettiin myös suositeltavuutta, eli miten salibändi koetaan ja millä tavalla ja mihin sitä niin kuin suositellaan korkeimman. Tässä oli arvosanat ykkösestä kymppiin ja kymppi tietenkin merkityksellisin ja ykkönestä huonoin. Ja yli ysin arvosana oli harrasteena, sitten oli huippu-urheiluna, yhteistyökumppanina, kunnan tavoitteiden edistäjänä ja niin edelleen. Ammattiurheiluna se jäi seiska arvosanaan. Eli summa summarum, annan kohta puheenvuoron tuolle Karille. Summa summarum, että tulevaisuudessa, tämä on suora yhteenveto tuosta yhteiskunnallisesta merkityksestä, tulevaisuudessa laji yhteiskunnallinen merkitys on ennen kaikkea riippuvainen siitä, kuinka paljon sitä harrastetaan ja paljonko se ihmisiä liikuttaa. Ja siellä on päivitetyssä salibändistrategiassa, se ei ole siis johon useampaan kertaan taas viitannut, tämä syksyllä päivitetty strategia, se ei ole salibändiliiton strategia, vaan se on suomalaisen salibändistrategia. Ja siellä yhtenä tämän elinvoimaiset seurat kaverina tai lisäksi strategisissa painopisteissä on lajin suosio. Ja tähän liittyy nimenomaan siihen, että mitä enemmän meitä on, sitä merkityksellisempi me ollaan. Sitä suurempi painoarvo meillä on, sitä paremmin mitä kuunnellaan, sitä paremmin sinne jalkaudutaan ja integroidutaan sitten siihen ympärillä olevaan yhteiskuntaan. Eli kyllä sillä niillä määrillä, harrastajamäärillä sinällään, vaikkei se ehkä saa olla se kaikkea tekemistä ohjaava tekijä, mutta kyllä sillä on kuitenkin merkitystä. Ja edelleenkin, kun salibändi on kuitenkin vielä nuorena, 35 vuotta vanhana lajina, on edelleenkin niin kuin voisi sanoa, että kasvu-uralla, vaikka tuossa totesinkin, että parina vuonna pelipassimäärät ovat hiukan niin kuin taantuneet, niin siitä huolimatta kasvupotentiaali edelleenkin on. Ja siinä mielessä niin toivotaan, että pystytään vieläkin niin kuin paremmin tuomaan ja mahdollistamaan seuroille sitä elinvoimaa sitäkin kautta, että seurojen jäsenmäärät ja harrastajamäärät kasvaa. Kari, otat sä puheenvuoron. Mä toimin täällä koneena tai koneen käyttäjänä ja vaihtelen näitä slaideja, mutta Purtsi, otatko puheen itsellesi? Okei, kiitoksia ja terveisiä tältä aurinkoisesta Jyväskylästä. Kuinka ollakaan, mä jatkan sitten näillä talousluvuilla, mitä saatiin kerättyä eri lähteistä, eli että mehän ei tehty mitään erityistä erillistä tutkimusta
esimerkiksi salibändin kansantaloudellisesta merkityksestä tai vaikutuksesta, vaan kerättiin kaikki se tieto, mikä oli niin kuin löydettävissä ja joista oli johtopäätöksiä vedettävissä tähän tämmöisen talouden kokonaisuuteen. Ja jos lähdetään tuolta suurimmasta päästä, niin tuo suurin luku, mikä tästä taulukosta löytyy, niin on tämä harrastajien ja pelaajien vuosikustannukset, jotka salibändin kohdalla on 600 miljoonaa euroa. Ja sehän on tietenkin hirvittävän suuri luku, ja se koostuu harrastamiseen liittyvistä kustannuksista, matkustamisesta, välineistä, tekstiileistä ja niin edelleen. Ehkä tässä yhteydessä on hyvä sanoa, että kun viime aikoina, kun on puhuttu minkä tahansa lajin kansantaloudellisesta merkityksestä, niin aina on puhuttu näistä suurista luvuista ja kerrannaisvaikutuksista ja verotuloista ja niin edelleen ja niin edelleen. Niin jos me nyt laitetaan tämä harrastuskustannukset niin kuin samalle viivalle näiden kaikkien muiden merkitysten kanssa, niin tuolla aikaisemmissa dioissa ehkä joku huomasi, että tämä esimerkiksi tähän lajiin liittyvä kauppa ja sitä kautta tulevat verotulot, niin ne eivät saaneet ollenkaan korkeita arvosanoja. Niiden merkitys niin kuin tässä kokonaisuudessa oli huomattavan paljon pienempi kuin mikä oli esimerkiksi sitten tähän sosiaalisuuteen ja ystävien saamiseen ja hauskuuteen ja niin edelleen. Vapaaehtoistyön määrä on arvioitu tuon Mäkisen Jarmon 2018 tekemän tutkimuksen mukaan, ja niin kuin aiemmin mainittiin, niin reilu 35 000 vapaaehtoistyöntekijän perusteella, ja tässä on käytetty markkinakustannusmenetelmää, eli että seuran näkökulmastahan voidaan vapaaehtoistyön taloudellista arvoa ajatella sillä tavalla, että seuralla on kolme mahdollisuutta. Se joko hankkii vapaaehtoistyöntekijöitä, se ostaa sen työn jostain vapaalta markkinoilta, tai sitten sitä työtä ei tehdä ollenkaan. Ja tässä tapauksessa tälle työlle on annettu hintahaarukka, joka oli muistaakseni tuolla 14 ja 20 euron tuntihinnan kieppeillä, ja sillä perusteella on saatu vapaaehtoistyön arvoksi 40-67 miljoonaa. Euroa. Ja tämä summahan on tietenkin noin harrastajan näkökulmassa niin pienentämässä sitä harrastamisen hintaa yksittäisen harrastajan näkökulmasta. Ja tietysti kaikesta kaupasta ja kaikesta liiketoiminnasta niin tulee myöskin valtiolle sitten verotuloja eri suuruisia määriä, mutta ne ei kuitenkaan tässä todellisuudessa ja kokonaisuudessa ole mitenkään merkittäviä. Kuntien merkitys tässä taloudessa tietenkin on se, että ne, jotka toimintaa järjestää, niin ne usein joutuu maksamaan maksuja, erilaisia vuokria kuntien liikuntatilojen käytöstä, ja kuntien liikuntatilat on sitten joko maksuttomasti tai pientä maksua vastaan niin näiden seurojen käytössä, ja myöskin kunnat antaa avustuksia seuroille, niin kuin hyvin tiedätte, mutta nettotilanne on kuitenkin se, että kunnat ovat erittäin merkittävä salibänditoiminnan rahoittaja valtakunnassa, että kaikkia niitä kustannuksia, mitä salibänditoiminta aiheuttaa kunnille, niin seurat eikä myöskään mitkään muut tahot, niin eivät kokonaisuudessaan kyllä peitä. Oikeastaan tässä ehkä tästä diasta kaikki, mennään siihen seuraavaan. Eli tässä on hiukan kertausta tuohon aikaisempaan, eli harrastuskustannukset 600 miljoonaa euroa vuodessa työllistää ehdottomasti tekstiilivälinetuotannossa ja kaupassa, salibändin seuroissa ja organisaatioissa, kuntien vapaa-aikahallinnoissa osa ja sitten logistiikassa, mikä liittyy sitten tähän salibändiin liittyvään matkustamiseen. Ja kustannukset on pääasiassa matkakuluja, välinekuluja, tekstiilikuluja, kuukausimaksuja seuroille, mikä on hyvinkin niin kuin salibändille ominainen kustannus. Ja vapaaehtoistyöstä tuli tuossa jo äsken mainittua enemmän. Mennään eteenpäin. Joo, voisitko siirtää sen seuraavan dian. Elikkä nythän me on kerätty aika iso aineisto
koko Suomesta. Nämä vastaajat, niin kuin, tai vastaajat tulivat lähes 80% Suomen kuntia, ja se vastasi jotain 4,7 miljoonaa suomalaista kaiken kaikkiaan, että vaikka tuo otos kaiken kaikkiaan oli tuon 300 luokkaa, niin tätä kyllä voi pitää hyvinkin merkittävänä näitä tuloksia, mitä täällä on saatu aikaan. Ja mitä ne tulokset sitten niin kaiken kaikkiaan merkitsee toimintaa järjestäville? Ensinnäkin se on sanottava, että salibändi on erittäin merkittävä yhteiskunnallinen toimija ja hyvinvoinnin tuottaja. Ja uskoisin, että niin kuin salibändi, koko salibändin maailma on hyvinkin valmis lisäämään sitä yhteiskunnallista merkitystä niin kuin tämän valtakunnan sisällä. Keskeistä on kaverit ja ystävät, hauskuus, yhteisöllisyys, jolloin se toiminnan mielikuva markkinoinnin keskiössä täytyisi nimenomaan näiden asioiden olla. Eli kun salibändi tavoittelee maailman kärkeä, haluaa olla maailman paras tässä omassa toiminnassaan, niin sen parhauden pystyy saavuttamaan sillä, että viilataan erityisesti niitä asioita, joissa ollaan erityisen hyvä. Et jos korjataan asioita, missä ehkä on jotain vikaa, niin sillä ei ainakaan sitä todellista huippua koskaan saavuteta, vaan silloin ollaan koko ajan hiukan jäljessä. Täytyy keskittyä niihin asioihin, missä ollaan erityisen vahvoja. Ja aiemmin tuossa jo sanoin, että vapaaehtoistyö ja verotulokertymät on merkittäviä, mutta kansantalouden kannalta merkittävintä on salibändiharrastuksen myönteinen vaikutus jaksamiseen, työkykyyn, vireyteen, syrjäytymiseen, ennaltaehkäisyyn. Jos tänä päivänä joku luki Helsingin Sanomia ja siellä oli ainakin kaksi merkittävää kirjoitusta nuorten syrjäytymisestä ja nuorten vaikeuksista tänä päivänä. Ja salibändillä, niin kuin monella muullakin liikuntaharrastuksella, on tänä päivänä erittäin suuri mahdollisuus ennaltaehkäistä syrjäytymistä ja ennaltaehkäistä monia nuorten elämään tänä päivänä liittyviä hankaluuksia ja vaikeuksia. Et salibändi sinänsä on erinomainen tuote, se on helppo, hauskaa, yhteisöllistä, siellä tapaa uusia ihmisiä, sieltä voi saada niitä ystävyyssuhteita, mutta täytyy kysyä, että onko tämä kaikkien saavutettavissa tänä päivänä ja kuinka helposti laji on kaikkien saavutettavissa. Meri puhui tuossa hetken päästä dropoutista ja mä esitänkin teille kaikille kysymyksen siitä, että onko tämä dropout oikeasti kysyntäongelma vai onko se tarjontaongelma. Eli onko meillä tarjolla salibändiä tai mitä tahansa muuta liikuntaa, jossa tämä dropout on ilmeinen, niin onko meillä todellakin niille nuorisoryhmille, joissa tätä dropouttia eniten näkyy, niin tarjolla sellaista harrastusta, mikä heille sopii. Eli silloin puhutaan noin 2 kertaa viikossa, 3 kertaa viikossa tapahtuvasta, ei niin kilpailupainotteisesta toiminnasta. Edelleen, miten lisätä erityisesti sellaista tarjontaa, joka nuoria kiinnostaa tänä päivänä ja eri ryhmiä kiinnostaa, ja mitkä on resurssien pullonkaulat. Monta kertaa seuroissa sanotaan, että kun meillä ei ole riittävästi tilaa eikä ole riittävästi vapaaehtoisia, niin mitkä on oikeasti ne esteet, käytännön esteet, että ei voitaisiin edelleenkin toimintaa nykyisestään laajentaa. Otetaan vielä se seuraava dia. Elikkä tässä on johtopäätöksiä niistä tutkimustuloksista, jotka tuli erityisesti seuroilta ja seuratoimitsijoilta. Jos ei vielä harrasta lajia, vaikka se on helppoa, halpaa, hauskaa, yhteisöllistä, lajien parissa tapaa uusia ihmisiä ja siellä voi saada ystäviä. Eli että kaikki nämä parhaat ominaisuudet, mitä nyt liikunnan harrastamisella voi ylipäätään olla, ja sivutuotteena tulee vielä sitä terveyttä ja hyvinvointia, niin onko todellakin eri puolilla Suomea laji hyvin saavutettavissa? Millaiset mahdollisuudet olisi laajentua ja mitä siihen tarvitaan? Et monta kertaa kun lajia yritetään laajentaa, niin luotetaan tällaiseen passiiviseen mainontaan ja aktiivista myyntityötä
potentiaaliselle harrastajille, niin sitä näkee tänä päivänä erittäin harvoin. Mitä tulisi tehdä, jotta salibändistä tulisi aikaisempaa saavutettavampi? Mitä olisi ne toimenpiteet, mitä on ne oikeat tehtävät, mitä kannattaisi tehdä? Miten tavoittaa niitä potentiaalisimpia uusia kohderyhmiä? Esimerkiksi dropout-vaarassa olevat ihmiset, keski-ikäiset, joille tällä hetkellä harrastustoimintaa Suomessa varsinkin seurat järjestää erittäin vähän, työpaikkaliikkujat. Näistä yritysyhteistyökumppaneista sen verran voi mainita, että heillä selvästi, niillä vastanneilla selvästi oli kokemusta omasta harrastustoiminnastaan ja he tunsivat selvästi nämä kaikki hyvät ominaisuudet, mitä lajiin liittyy, jolloin jos yhteistyösopimuksia eri yritysten kanssa seurat tekee, niin kannattaisi erittäin usein pyrkiä liittämään siihen myös työpaikkaliikunnan organisointia tai järjestämistä, missä nämä yhteistyökumppanit pääsisivät itse henkilökohtaisesti kokeilemaan, että mistä tässä on oikein kysymys. No, varttuneista tuossa aiemmin jo puhuttiinkin, siellä on ihan potentiaalinen iso kohderyhmä, johon ehkä niin kuin uusi ikäpolvi on tulossa siihen ikään, eli että sellaiset ihmiset, joilla jo vähän salibändistä on kokemusta, niin alkaa olla eläkeiässä ja sieltä potentiaalista kohderyhmää harrastamisen aloittamiselle on olemassa. Erityisryhmien liikunta myöskin liittyy tähän. Tämä kilpailutoiminnassa kannattaa erityisesti kiinnittää noiden tulosten perusteella loukkaantumisen ja väkivallan ennaltaehkäisyä huomioita. Ja tämä tuli erityisesti kilpapelaajilta. Ja ei ole myöskään sattuma se, että erittäin suuri osa siitä tutkimustyöstä, mitä viimeisen 10 vuoden aikaan salibändistä on tehty, niin se liittyy nimenomaan loukkaantumisiin ja loukkaantumisten ennaltaehkäisyyn. Että ne asiat, mitä sääntöjen ja sanktioiden kehittämiseksi ollaan tekemässä, millä pyritään loukkaantumista ja väkivallan ennaltaehkäisyyn, niin siihen kannattaa suhtautua todella vakavasti. No, harrastuspaikkoja ei Suomessa todellakaan ole riittävästi. Mitä tulisi tehdä, jotta harrastusta voisi laajentaa entisestään ja mikä on potentiaalinen lisäkysyntä todellisuudessa? Että salibändi on siitä erinomainen harraste, että nämä varsinkin harrasten mielessä olosuuden vaatimukset ei ole kovin suuret, vaan että lajia pystyy harrastamaan kyllä hyvinkin erilaisissa tiloissa. Edelleen näkyvyyttä lajille pitäisi saada lisää, sitä kaikki seuratoimijat selvästi halusi, mutta mitä se niin kuin oikeasti on, niin kuka sitä hankkii ja mistä sitä näkyvyyttä saa? Varmaan tänään saadaan vielä tuossa iltapäivän lopuksi niin hyvää lisätietoa viimeisen esityksen puitteissa. Ja sitten edelleen niin yksi sellainen asia, mihin kannattaisi kyllä ihan vakavasti sekä valtakunnalliselle että paikalliselle tasolla kiinnittää huomiota, on tämä talkootyöntekijöiden rekrytointiohjelman laatiminen tai niiden ohjelmien miettiminen ja laatiminen sekä paikallistasolla että ihan valtakunnallisesti. Et siellä, missä tällaisia ohjelmia on, systemaattisia ohjelmia on tehty, niin on saavutettu erittäin hyviä tuloksia. Ja edelleen potentiaalista massaa lisää varmaan se, että on olemassa paljon tyttöjä, joiden ryhmien aikaansaaminen, tyttöryhmien aikaansaaminen on varmasti monella paikkakunnalla kohtuullisen helppoa. Sekasarjoja voi miettiä, 3-3 peliä voi miettiä ja taas kerran vielä varttuneille sitä toimintaa kannattaa kyllä tänä päivänä suunnitella ja sitä ollaan tietysti monella paikkakunnalla tekemässä. Ehkä tässä lyhkäisesti. Tätä aineistoa on kyllä todella paljon, eikä sitä ole tyhjiin pumpattu vielä tähänkään mennessä, mutta ehkä tuossa jotain ajattelemisen aihetta. Kiitoksia. Kiitos, Kari. Meillä olisi aikaa nyt yhdelle tai kahdelle kysymykselle. Onko sinne chattiin tullut, mä en tässä tosiaan näe, niin onko tullut jotain kysyttävää tai onko jollain siellä mielen päällä jotain kysyttävää? No, Outi laittoi vissiin linkin tähän justiin tähän Mäkisen Jarmon tutkimukseen, missä on tästä vapaaehtoistyöstä, niin on sitten ihan oma kappaleensa ja sitä kautta pystyy arvioimaan salibändin vapaaehtoistyön taloudellisen arvon niiden kriteerien perusteella, mitä siellä on käytetty. Mutta onko jollain
joka haluaa tarkennusta tai kysyttävää, niin Leini, mennäänkö eteenpäin, ja se olisi niin kuin Mervin vuoro. Olepas hyvä, Mervi. Joo, Jari tuossa jo mainitsikin, että tehtiin Aula Researchin kanssa yhteistyössä dropout-kysely pelaajille, joukkueiden yhteyshenkilöille ja valmentajille. Käytännössä se tarkoitti henkilöitä, joilla ei ollut pelipassia tuon selvityksen tekemisen aikana tällä kaudella, mutta viime kaudella oli ollut. Tässä nyt mä käyn lävitse hyvin tiiviisti tämän kohderyhmän pelaajat. Eli joukkueiden yhteyshenkilöiltä saatiin myöskin dataa ja sitten valmentajilta, joka siis käytännössä tarkoittaa valmentajan pelipassin omaavia tai niitä, jotka eivät sitten tälle kaudelle pelipassia olleet ottaneet. Eli se luonnollisesti tarkoitti myös sitä, että ei välttämättä kaikki ollut lajia täysin lopettaneet, mutta sitä pelipassia ei vaan sitten ollut hankittu. Ja materiaalia on tässäkin hyvin paljon, mutta otetaan tähän nyt pelaajien vastauksia ja neljä näkökulmaa. Eli ensimmäisenä nämä pelaamisen lopettamiseen johtaneet tekijät vähän iän mukaan katsottuna. Niin tässä ensinnäkin näkyy näitä luonnollisia ikävaiheisia elämän murroskohtiin liittyviä syitä, opiskelut, muutto toiselle paikkakunnalle, perheen perustamisen vaateet, että pitää olla enemmän läsnä sitten tuolla yli kolmekymppisenä. Koronapandemia nousee esille siellä yli 22-vuotiaissa selvästi enemmän kuin nuoremmissa, ja sitten myöskin tämmöinen ilmiö näyttää olevan, että aikanaan oli vahva ajatus, että sävää on useimmiten kakkoslaji, mutta nythän se ei ihan tämän selvityksen mukaan enää niin siltä näytä, koska aika paljon oli myös näitä toiseen lajiin vaihtajia 13-14-vuotiaina. Huolenaiheena tässä itselleni ja varmaan tietysti muillekin nousee se, että täällä on 13-18-vuotiaille nousee esille se, että harrastaminen ei ollut enää hauskaa. Ja sitten 13-21-vuotiailla, että kiinnostukseni salibändyyn loppui. Niin nämä tästä itseäni ainakin mietityttävät. No sitten, aiotko palata pelaamaan Salibändiliiton virallisissa sarjoissa? Oli seuraava kysymys, ja tässä noin yleisestihän tämä näyttää, että on niin kuin aika 50-50, ketkä aikoo palata ja ketkä ei aio palata. Mutta sitten vähän mietityttää se, että kuitenkin 13-18-vuotiaissa vastaus en usko tai en aio palata, niin nousee joka 60%. Ja sitten taas yli 19-vuotiailla se näkymä muuttuu aika dramaattisesti, eli siellä puolella sitten uskotaan enemmän siihen, että aiotaan palata vielä pelaamaan virallisissa sarjoissa. No nyt kun nämä olivat niitä henkilöitä, jotka ei tällä kaudella syksylläkään olleet pelaamaan lähteneet pelipassilla, niin tämä on tietysti kiinnostavaa, että mitä se palaaminen vaatisi. Ja täällä nyt yhteisiä elementtejä, ei tietysti ihan niin kuin samoilla painotuksilla, mutta kuitenkin niin kuin eniten samantyylistä vastausta on tähän, että löydän uuden joukkueen tai sellainen perustetaan. Tai sitten, jos voisi osallistua yksittäisiin turnauksiin, eikä tarvitse sitoutua koko kaudeksi. Että tämähän paljon hajautuu, tässä on tosi monenlaisia syitä ihmisillä, ei ole mitään yksittäistä syytä, mikä niin kuin olisi sellainen, että kun tämä fiksataan, niin sen jälkeen kaikki lopettaneet palaa takaisin. Ei ole näin, mutta nuo kaksi asiaa oli kuitenkin jollain tapaa semmoisia yhdistäviä. Ja lisäksi sitten tuolla 31-40-vuotiailla niin nousi toi loukkaantumisista palautuminen ja terveydentilan paraneminen semmoisena asiana, että se mahdollistaisi palaamisen.
Sitten siellä tämmöisenä nostona, mikä tuossa on rengastettukin, on tuo, että 13-14-vuotiailla yllättävän paljonkin oli sitten myös tätä, että vanhan joukkueen valmennus vaihtuu tai kehittyy, niin sitä pidettiin aika merkittävänä asiana. Mutta sitten se, mikä niin kun, mitä tietysti ainakin tämmöisessä arkikeskustelussa tulee usein esille, että pitäisi olla arkipelejä, pitäisi olla lyhyempiä pelimatkoja ja parempia olosuhteita ja tämmöisiä syitä, mitkä niin kun mahdollistaisi enemmän pelaamisen, niin tämän selvityksen mukaan näillä ei kyllä näyttäisi olevan mitenkään merkittävää vaikutusta. Heräsikö siellä? Nythän siellä chatissa tuli joku. Kyllä, Jari komppaa. Ja sitten voisi oikeastaan vielä todeta sitten sen, että kysyimme myöskin, että mikä sitten on parasta salibändin harrastamisessa. Ja tämähän nyt on aika lailla samansuuntainen kuin tuossa yhteiskunnallisen merkityksenkin selvityksessä. Eli aika lailla yhteneviä on nämä, että yhdessäolo ja pukukoppi elämä, fyysisen kunnon kehittäminen, no se nousi tässä korkeammalle, joukkueen pelaaminen ja joukkuepelin kehittäminen ja onnistumisen elämykset. Ja näissä nuoremmissa ikäluokissa on sitten tämä selkeä poikkeama, eli 13-16-vuotiailla uusien pelitaitojen oppiminen on 40-50% vastaajista valinneet, että se on parasta salibändissä. Näillä nostoilla ajattelin tätä dropout-kyselyä teille nyt esitellä. Tämähän on tosiaan sellainen aineisto, että sitä valmentajilta saatua tietoa puretaan varmasti toisissa tilaisuuksissa ja halutessanne, niin tätä voidaan myöskin purkaa jossain muuallakin ihan tilaamalla. Mutta kiitoksia puheenvuoron mahdollisuudesta. Kiitoksia, Mervi. Olisiko nyt jollakin mielen päällä kysyttävää liittyen tähän dropouttiin tai miksei johonkin muuhunkin? Siirrymme seuraavaan aiheeseen, mutta pysymme kuitenkin tiedolla johtamisessa ja faktojen parissa. Eli vakuuta faktoilla, työkaluja tiedolla johtamiseen. Ja tuossa alkuun jo vähän viittasinkin, että sivujuonteena tai semmoisena spin-offina tuohon Puronahon pumpun tekemään salibändin yhteiskunnallisen merkityksen selvitykseen selvitettiin tai kerättiin yhteen myös sitten salibändiin liittyvät tutkimukset, selvitykset, opinnäytetyöt ja niin edelleen. Ja nyt tässä minulla on ilo julkistaa tuo yhteenveto. Kari voi kommentoida, jos sanon jotain virheellisesti, mutta tutkimustiedoista käytiin aluksi läpi kaikki Suomen yliopistojen opinnäytetietokannat hakusanalla salibändi ja floorball. Seuraavaksi käytiin läpi tämä TESEOS-haun avulla kaikki Suomen ammattikorkeakoulujen opinnäytetyöt hakusanalla salibändi ja floorball. Ja lisäksi koottiin sit kaupunkien liikunta-alan tutkimusyhteisöjen sekä opetus- ja kulttuuriministeriön sivustolta yhteystiedot raportteihin, jotka sisälsivät salibänditutkimustietoon. Ja näiden perusteella luokiteltiin nämä tutkimukset 16 eri ryhmään, jotka näkyy tuossa. Ja tuossa näkyy kappalemäärät ja niiden prosentuaaliset osuudet kokonaisuudesta. Eli tutkimuksia kaiken kaikkiaan reilu 250 kappaletta lajin piirissä tai lajin tiimoilta on tehty. Ja tätä haluttiin nyt saattaa julkiseksi tämä arkisto niin sanotusti, että kun siellä tiettyjä asioita sitten halutaan selvittää, tutkia tai tarkistaa, niin ensinnäkin se helpottaa sitä tiedon löytymistä huomattavasti, kun on yhdessä ja samassa paikassa linkitettynä nämä kaikki tutkimukset. Ja tietenkin, että pyörää ei aina tarvitse keksiä uudestaan, että kun lähtee jotain asiaa selvittämään tai tutkiin, niin kannattaa tsekata tämä arkisto läpite tai kirjasto läpite, että onko asian tiimoilta jo tehty jonkunlaista tutkimustyötä tai selvitystä tai opinnäytetyötä. Ja tämä löytyy nyt, onnistuuko mä tämän linkin jakamaan. Näkyyhän tämä linkki, näin mä olettaisin.
Joo, kyllä näkyy. Eli Salibändiliiton nettisivulta, eli salibändi.fi-sivustolta löytyy tämmöinen tiedolla johtamisen kokonaisuus ja tutkimukset. Niin täältä löytyy, täällä on nyt indeksoitu ne tänne tämmöiseen pikalinkkeihin. Sisäisluetteloomasti nämä 16 eri teemaa. Sitten täältä löytyy suoraan linkit sitten ryhmiteltynä niin näihin tutkimuksiin. 250 tutkimusta ne löytyy täältä ja on tosiaan avoimena kaiken kansan haettavaksi ja pällisteltäväksi, kun haluaa jostain aiheesta lisätietoa, niin täältä tämä löytyy. Tämä on huikea hyvä juttu ja tässä vaiheessa iso kiitos Karin Pumpulle tämän työn tekemistä. Ja me on nyt jatkosta sovittu näin, että vuosittain olisi tarkoitus tätä päivittää, eli aina kun vuoden aikana tulee uusia tutkimuksia, niin ne päivitetään sitten jossain kohtaa ehkä näin sitten keväällä edellisen vuoden tutkimukset tai vuodenvaihteen jälkeen sitten edellisen vuoden tutkimukset sitten tähän, että rekisteri pysyy niin sanotusti ajantasalla ainakin niin kuin vuosittain. Ja jos nyt siellä linjoillakin on henkilöitä, jotka salibänditiimoilta on tutkimuksia ja selvityksiä tehnyt, niin jos huomaatte, että sieltä joku tietty tutkimus tai selvitys sieltä puuttuu, niin vinkatkaa, laittakaa mulle aiheesta vinkkiä, vaikka linkki siihen tutkimukseen ja sitten kommentti, että niin nostetaan tänne. Että voipi olla, että tuosta tiukastakin seulasta huolimatta joku tutkimus on jäänyt havaitsematta ja se sieltä puuttuu, mutta se on lisättävissä sinne. Sitten vaan palaan tuohon ja oikeastaan viimeisenä ennen ollaankin hyvin aikataulussa, viimeisenä ennen kahvitaukoa tai jaloittelutaukoa, niin mä vielä pilautan tuosta tuollaisen olympiakomitean tekemän laskurin tai liikkumattomuuden kustannukset kunnittain. Ja kun nyt seuroissa siellä käytte kuntien kanssa keskustelua ja sitä, millä tavalla seura voi kunnan tukena olla liikuntalain toteuttamisessa ja liikunnan organisoimissa kunnan alueella ja joudutte joitain asioita perustelemaan olosuhteita tai ohjaajatarpeita tai mitä tahansa liittyen siihen palveluun, mitä nyt kuntalaisille siellä ansiokkaasti tuotatte, niin voi olla ihan hyvä nostaa esiin, varsinkaan jos ne teidän toiveet ei ihan sellaisenaan mene läpi, että se kolikon kääntöpuoli, että mitkä on ne liikkumattomuuden kustannukset kyseisessä kunnassa, jos ei sitä liikuntatoimea pystytä järjestämään, niin että tuotte tavallaan ratkaisua kunnan ongelmaan siltä osin. Niin täällä on tämmöinen hakukone, missä voi ensinnäkin ihan hakusanalla hakea tiettyä kuntaa, ja tämä laskee tietyllä kaavalla, algoritmilla sitten ne liikkumattomuuden kustannukset, mitä kyseisessä kunnassa on mikäli ihmiset ei liiku tarpeeksi. Tämä on hyvä työkalu sit sellaisen edunvalvontaan omien olemassaolon perustelemiseen sitten kuntapäättäjille. Ei mennä sen syvempään tähän, lähinnä nyt niin kuin yhtenä työkaluna niin kuin infona. Mutta olisiko tyttävää tässä vaiheessa, ellei niin sitten on tauko paikallaan. Seuraavana meillä olisi seuratietokanta, avaintietoja suomalaisesta seurakentästä. Onko Outi siellä kuulolla? Täällä ollaan. Mä luovutan sulle ton screenin. Joo, kiitoksia. Ja suurkiitos kutsusta tulla tähän tilaisuuteen esittelemään seuratietokantaa, mutta on kyllä erittäin suurella mielenkiinnolla seurannut tätä muutenkin, koska tässähän on ihan valtavan tärkeitä teemoja ollut käsittelyssä, yhteiskunnallista merkitystä ja harrastamiseen liittyviä asioita ja sitten ylipäätään siitä tietopohjasta, ja tämä opinnäytetyö tietokantahan on ihan mahtava juttu ja varmasti monelle tulee
käyttöön ja tarpeeseen. Ja sillä tavalla hieno kuulla, että teillä on tämä tiedolla johtamisen tematiikka tässä liitossa nyt kovasti menossa eteenpäin. Joo, mä olen siis Aarresola Outi ja työskentelen erikoistutkijana Kilpa- ja huippu-urheilun tutkimuskeskuksessa. Siellä nimenomaan urheiluyhteiskuntatieteiden puolella ja tämän urheilun tietopohjan tutkimuksen selvitysten arvioinnin parissa on nyt työskennellyt sitten hetkinen, taitaa 17 vuotta tulla jo kohta siinä täyteen, että monenlaisia projekteja on ollut menossa ja tällä hetkellä meillä on menossa myös tieteellinen tutkimushanke ammattimaistuva urheilu ja meillä on siinä 5 joukkuelajia ja yksi niistä on salibändi ja tunsin piston sydämessä, kun Jari tuossa pyyteli anteeksi näitä erilaisia kyselyjä, mitä läheteltään. Mekin myös lähestyttiin salibändiseuroja, isoimpia seuroja ja liigaseuroja kyselyllä tässä kesken kaamean koronavuoden ja ymmärretään hyvin, että silloin on ollut kyllä muuta ajateltavaa kuin kyselyt, mutta suurkiitos niille seuroille, taitaa olla tässäkin kuulolla niitä, jotka ovat kyselyyn vastanneet. Mutta nyt tosiaan näistä monista eri teemoista niin sukellaan tuohon seuratietokantaan ja kyseessä on siis suomalaisia urheiluseuroja käsittävä tietokanta, kohta jaan sen sivun tässä teille. Sellaista ei ole aikaisemmin Suomessa ollut niin kuin saatavilla, jossa olisi kaikki, mutta urheiluseurat kootusti yhdessä tietokannassa. Me kokeiltiin tehdä tämmöinen, kun tehtiin Olympiakomitean kanssa yhteistyössä tähtiseuraohjelman arviointia ja yritettiin siinä sitten kerätä siihen ohjelmaan liittyviä lajiliittoja ja jäsenseurat kasaan. No, se onnistui ihan yllättävän hyvin sitten loppujen lopuksi ja niinpä sitten päätettiin, että no nyt yritetään tehdä sitten ihan niin kuin kattavampi tietokanta. Ja sitten toimeen ryhdyttiin ja päätettiin, että varmaan luonteva kohta kerätä nämä tiedot eri lajiliitoilta heidän jäsenseuroistaan on siinä kohtaa, kun lajiliitot hakee yleisavustusta valtiolta toiminnalleen ja silloin kerätään lajiliitolta muutakin tietoa ja mekin siinä prosessissa ollaan tiedonkeräjinä mukana, niin samalla vaivalla sitten nämä jäsenseuratiedot kerättäisiin. Ja näin tehtiin ja salibändiseuroista on siis tieto saatu ja sitten ryhdyttiin niiden eri lajeista tulleiden tietojen kanssa työskentelemään eteenpäin. Tämä on nyt helpottunut aivan merkittävästi, koska jokaisella yhdistyksellä on nykyään Y-tunnus, eli se tunnus, jolla yksilöidään yhdistys, niin ei olla enää näiden erilaisten seurojen kirjoitusasujen ja muiden kanssa sitten ongelmissa, vaan se Y-tunnuksen kanssa on sitten operoitu. Ja ensimmäiseksi vähän siivottiin niitä listoja niin, että me on otettu tähän tietokantaan mukaan vain rekisteröidyt yhdistykset. Eli OY-seuroja siinä ei ole tällä hetkellä ja sitten vähän saatiin myös joitakin säätiöitä tai muita elinkeinonharjoittajia näillä listoilla, niin sillä tavalla siivottiin niitä ja sitten yhdistettiin nämä eri lajeista tulleet listat yhdeksi tietokannaksi. Ja itse en ole siis tätä yksikseni suinkaan tehnyt, vaan meiltä Kihulta on ollut tässä mukana Pusan Sanna, meidän projektitutkija ja sitten ohjelmistosuunnittelija Tuomas Vihinen, joka on sitten tämän teknisen tietokannan rakentanut. Mutta minäpäs jaan tästä ruudun ja näytän sitten, että mitä siihen tietokantaan on tullut. Voisiko joku huikata, että näkyykö? Näkyy. Joo, no niin, hyvä. Eli tietokanta löytyy sivulta www.seuratietokanta.fi. Ja tässä on tämmöinen aloitussivu, missä on nämä tiedot, mitä äsken kerroinkin. Ja kyseessä on siis valtion apua saavien lajiliittojen
jäsenseuroista koottu tietokanta rekisteröityjä yhdistyksiä. Tällä hetkellä meillä on siellä 7795 seuraa mukana. No, tästä pääsee sitten tietokantaan, joka on rakennettu tämmöiselle Power BI-alustalle, eli siinä on siis Excelissä pohja ja sitten, sitten siitä on tämä tietokanta tehty. Jaha, ja nyt heti katsotaanpas nyt, latautuisiko se tähän nyt minulle hyvin näkyviin. No niin. Ja aloitussivulla on kerrottu nämä ihan perustiedot, että montako seuraa on. Tässä on 68 lajiliiton tiedot. Monilajiseuroja, kerron kohta niistä sitten lisää, on vajaa 1000 ja seuroja on yhteensä 301 kunnassa. Kuntia on 309, nämä on sitten tilastokeskuksesta saatu nämä kuntatiedot. Ja tässä tietokannassa operoidaan näillä lajitiedoilla, sitten seuran kotipaikkatiedoilla ja seuran perustamisvuositiedoilla. Ja ensimmäiseksi tässä tietokannassa on tehty tämmöinen sivu, jossa on lajiliitot ja niiden jäsenseurat. Ja nyt jostakin syystä näköjään mun nettiyhteys ei toimi ihan niin hyvin kuin tuossa alkupäivällä, mutta onneksi sivu sieltä latautuu. Et jos käy niin, että tämä menee minulla jumiin, niin sitten voi kukin avata vaikka itsekin sieltä sen seuratietokantasivun. No, ensimmäiseksi tässä on listattu lajiliittojen jäsenseurat ja tässä niin kuin näkyy, niin salibändi liitolla näyttää olevan toisiksi eniten jäsenseuroja. Teillä oli tullut vähän jäsenseuroja itse asiassa lisää tähän tietoon verrattuna. Tässä meillä on mukana ne seurat, joille on saatu Y-tunnus. Mutta isossa kuvassa siis näin. Ja ehkä nyt semmoinen mielenkiintoinen huomio heti on, että teillähän on melkein yhtä paljon jäsenseuroja kuin Palloliitolla, vaikka Palloliitolla on lisenssejä noin tuplamäärä, mutta niin kuin Jari siinä hyvin alussa toi esiin, niin teillä on paljon myös lajin harrastajia, jotka ei välttämättä ole sitten lisenssin omaavia. No, tästä sitten klikkaamalla liiton nimeä, niin saa sitten tähän oikeanpuolimaiseen listaan ne sen liiton jäsenseurat listattuna. No, sitten toisella sivulla on kerrottu näiden kunkin liiton monilajiseurat. Ja tässä sama logiikka, eli tässä vasemmalla puolella on lajiliitto ja sitten oikealla puolella on seuralistaus. Pieni hetki, mä laitan teidät tuosta noin, niin mäkin näen paremmin sivun. Ja tässä menee logiikka niin, että on listattu ensimmäisenä se lajiliitto, jolla on eniten monilajiseuroja. Ja monilajiseuralla tässä tietokannassa tarkoitetaan sellaista seuraa, joka on jäsenenä kahdessa lajiliitossa. Eli niin kuin tiedätte, niin yleisseuroista puhutaan ja niillä on monenlaisia määritelmiä, mutta nyt kun meillä on tässä rekisteriaineisto kyseessä niin, ja operoidaan sitten tämmöisellä niin kuin Excel-tasolla tällä, niin sitten on ollut tarpeen tehdä joku hyvin yksinkertainen kategorinen määritelmä ja se on nyt sitten tämä lajiliittojäsenyys. No, tämä on tietenkin kiinnostava senkin vuoksi, että lajiliitolle on ehkä ihan hyvä tieto, että mitkä heidän seuroistaan on niitä, jotka on sitten jäsenenä muissakin lajiliitoissa ja siten tietää, että miten ehkä muutkin lajiliitot näiden seurojen kanssa operoi. No, usein juuri tätä urheiluliittoa, hiihtoliittoa pidetään, että no, siellä on paljon niitä yleisseuroja ja perinteisiä sellaisia seuroja, mutta ehkä itse nyt kiinnittäisin tässä huomiota siihen, että myös näissä isoissa palloilulajeissa on paljon monilajiseuroja. Salibändiliitossa näyttää olevan 194 monilajiseuraa tuosta tässä tietokannassa olevasta 776 seurasta. Tämä on siis neljännes jäsenseuroista.
No jos klikkaan tuosta sitä Salibandyliittoa, niin sitten saan tähän oikeanpuolimmaiseen taulukkoon sitten ne kaikki seurat, jos haluan vielä katsoa, että missä seuroissa on eniten niitä lajiliittojäsenyyksiä, eli eniten lajeja mukana, niin ne voi sitten sortata tätä taulukon aina kutakin kohtaa klikkaamalla. Niin kuin näkyy, niin näyttää Kurikan ryhdissä ja Laitilan Jyskeessä, jossa pelataan salibändiä, niin siellä pelataan sitten myös tai harrastetaan myös 11 muuta lajia. No, sitten menen eteenpäin. Ja seuraavaksi tässä tarkastellaan tässä tietokannassa näitä seurojen määrää kunnittain ja maakunnittain, eli tämmöisiä alueellisia tarkasteluita. Ja no tämä voi sitten olla tietysti kiinnostavaa, jos haluaa jonkun tietyn kunnan seuroja tarkastella, seuramäärää. Ja mä nyt sorttaan tämän väkiluvun mukaan, niin tähän tulee tietenkin sitten pääkaupunkiseudun Helsinki, Espoo ja sitten näitä isompia kaupunkeja mukaan. Ja siinä on kerrottu sitten seurojen määrä, paljonko näissä kaupungeissa on seuroja, siis näitä lajiliittojen jäsenseuroja, voi toki olla sitten muita seuroja vielä. Ja sitten me on laskettu vähän tämmöinen seurojen ilmaantuvuusluku tähän, montako seuraa 10 000 asukasta kohden näissä kunnissa on. Ja tätäkin voi sitten tosiaan sortata haluamallaan tavalla. Ja sitten on sama asia maakunnittain. No sitten tässä tulee muutama sivu näitä erilaisia tapoja hahmottaa tätä. Ja nyt tätä voi sitten tarkastella vielä paremmin vähän lajiliitoittain. Niin jos otan täältä nyt sitten vain Salibandyliiton seurat, vaikka otetaan tuosta vaikka Päijät Hämeessä ja lahtelaiset seurat, niin sitten saan sillä tavalla ne tähän listattua. Eli jos on sellaisia tarpeita vähän niin kuin hahmotella, että jossakin paikkakunnalla, tai sitten voi mahdollisesti katsoa paikkakunnan kaikkiakin seuroja, jos haluaa vähän sitä omaa toimintaympäristöä hahmottaa. No sitten tämä on vielä laitettu kartalle, oikeastaan tämä sama asia, eli hahmottuu vähän paremmin noin niin kuin Suomen mittakaavassa vielä, että paljonko on eri maakunnissa seuroja. Ja sitten tämä sama on vielä sillä tavalla, että voi katsoa tätä, että paljonko esimerkiksi eri lajiliitoilla, niin kuinka monessa kunnassa niillä on seuroja. Mäpä sortaan tämän nyt tuon kuntamäärän mukaan, niin hahmottuu vähän paremmin. Eli Suomen Urheiluliitolla on seuroja 276 kunnassa. Hiihtoliitolla sitten Palloliitolla ja heti siinä se kyljessä tuleekin salibändi. Eli niin kuin ehkä nyt itsekin tiedätte, mutta ainakin tämän aineiston perusteella, sitten tietokannan perusteella voi hyvin osoittaa, että miten laajalle levinnyt laji salibändi on. Ja sama sitten täältä maakunnittain tarkasteltuna, niin hyvin monella lajilla on tietenkin kaikissa maakunnissa toimintaa ja niin myös Salibandyliitolla. No sitten oikeastaan tässä tulee vielä viimeinen asia, eli tämä ajallinen ulottuvuus. Ja tähän on laitettu seurojen rekisteröimisvuoden mukaan näitä tietoja. Ja tässä ensin on kerrottu koko tietokannasta, että miten nämä seurat jakautuu rekisteröimisvuosikymmenen mukaan. Ja nythän kyseessä on siis nämä nykyiset jäsenseurat, eli toki seuroja on voitu perustaa aiempina vuosikymmeninä ja sitten niitä on jo lakannutkin olemasta, niin nehän ei tässä tietenkään näy, vaan nämä nykyiset seurat.
Ja jos tästä katsotaan sitten myös taas tuota Salibandyliiton osalta, niin kuten näkyy, niin näitä aiempina vuosikymmeninä perustettuja seuroja, niin he ovat ottaneet salibändiä ohjelmistonsa, mutta sitten tietenkin lajin kasvu näkyy näissä perustettujen seurojen määrinä tuossa 90-luvulta alkaen. Ja 2020-luvulla on sitten ilman muuta vähän perustettuja, kun tämä on vasta viime syksynä kerätty aineisto. No sitten on sama asia. Tulee niin, että on ihan sitten itse rekisteröimisvuosi, eli ei enää vuosikymmen, vaan vuosi. Ja sitten sen voi taas jälleen kerran lajin mukaan katsoa. Ja sitten vielä katsottiin erikseen, että miten on 2010 tai myöhemmin rekisteröidyt seurat, että mitä seuroja ne on, vähän näitä uudempia seuroja. No siellä on reilu 1500 seuraa perustettu 2010 vuonna tai sen jälkeen. Salibändilajina on siellä kärjessä, eli 238 salibändiseuraa on perustettu tuon vuoden jälkeen. Ja taas sitten siitä klikkaamalla salibändiä, niin saa tähän oikeanpuolimmaiseen taulukkoon tiedoksi, että mitkäs ne onkaan ne seurat ollut, jotka on perustettu. Ja toki jos on tullut vaikka fuusioseuroja tai sitten näitä eriytyneitä seuroja, niin jos ne on uusia hallinnollisia yksikköjä, eli uusia yhdistyksiä, joilla on oma Y-tunnus, niin ne näkyy sitten tässä uutena seurana, vaikka seuralla olisi sitten ollut historiaa, tavallaan toimintahistoriaa jo aiemmalta ajalta. No ja sitten vielä viimeinen asia. Hahmotettiin tähän. Kysyttiin myös lajiliitolta seurojen jäsenmäärää. Saatiin aika monelle seuralle ne jäsenmäärätiedot, mutta yleisseurojen tai näiden monilajiseurojen osalta ne tiedot on sen verran epäselviä, että me jätettiin ne tästä vielä pois. Mutta tässä on nyt erikoisseurojen jäsenmäärä hahmotettu ja tämä on ehkä ihan hyvä tunnistaa aina, kun puhutaan seuroista ja kuinka paljon niitä onkaan ja mitä ne tekee, että hirveän suuri osa seuroista, tässäkin yli puolet näistä seuroista, on näitä pieniä 1-50 jäsenen seuroja. Eli vaikka yhden joukkueen tai sitten jonkun pienen lajin seuroja. Ja sitten tässä menee 50 välein tämä seurojen määrä, seurojen määrä näissä jäsenmääräluokissa tässä vasemmassa diagrammissa ja sitten oikeassa diagrammissa on sitten vähän nämä isommat seurat vähän isommalla välitykselläkin tähän kerrottu. Mutta toki tämä on vielä semmoinen tieto, että toivotaan, että tässäkin tulevaisuudessa päästään vähän täsmällisempiin tietoihin, eli nyt sitten on koottu ne, joille tieto on saatu ja kohdistettu tämä tässä vaiheessa erikoisseuroihin. Näin. Kiitoksia tästä. Jos on jotain kysyttävää, niin vastaan mielelläni, jos tästä lennosta osaan. Ja voi sitten kysyä myös sähköpostilla tai soittaa myöhemminkin. Loistavaa. Kiitoksia Outi. Outi, ihan huikea työkalu. Tämän tyyppisiä on odotettu, että saadaan keskitettyjä järjestelmiä ja semmoista datapankkia, mikä on avointa ja mitä pystyy hyödyntämään. Ja mä uskon, että tuosta on paitsi lajiliitolle, eli meille, mutta myös seuraajille hyötyä, että pystyy sieltä sorttaamaan ja hakemaan niitä rakkaimpia kilpakumppaneita, saman paikkakunnan seuran taustatietoja tai muutenkin niin kuin sorttaamaan vähän, että mikä se seurojen tilanne on ja minkälaisia seuroja löytyy. Hienoa. Olisiko Outille jotain kysyttävää? Ellei, niin lämpimästi kiitän Outia ja varmaan haluat olla vielä mukana, jos on mahdollista, niin ilman muuta. Ja onko sitten kiitos. Tohtori itse, eli Arto, ole hyvä ja esittele itsesi
osaat sen paremmin ja lava on sinun. Kiitos Jari. Matskut esiin. Joo, esittelen ihan kohta itseäni, mutta ihan lyhyesti. Jari briefasi minua kysymyksellä, että voiko sosiaalisella medialla edistää seuran tavoitteita, niin lyhyesti totta kai voi. Totta kai voi, ja voisin tuosta vähän jakaa omia ajatuksia ja esimerkkejä siitä. Ja varmaan ensimmäinen kerta, kun tuon meidän salibändijengi Flamesin saa jotakin liitettyä näihin ammatillisiin kuvioihin, niin näin nyt ehkä ensimmäisiä tuossa. Mahtava muisto takavuosta, kun noustiin kakkosdivariin. Itse asuin kyllä Ranskassa tuolla, mutta puhelimessa mulle selostettiin loppuun, että tuli vähän kalliimpi puhelinlasku siitä, mutta maksoin sen mielelläni. Mutta lyhyt esittely kauppatieteen tohtori taustalta Turun kauppakorkeakoululta ja aikanaan kehitteli yhden Suomen ensimmäistä urheilujohtamisen yliopistokursseista kauppakorkealle. Vedin 8 vuotta sitä silloin siellä. Loppu sitten, kun siirryin yksityiselle sektorille hommiin. Ollut monissa yrityksissä, urheiluteknologian yritykset mukana, taas lupasin lähteä itse asiassa juuri yhteen uuteen. Ja ehkä viime vuosina en itse ollut esillä tuossa futiksen parissa, eli FC TPS:n taustoilla auttelemassa sitten, minkä muilta hommita kerkiin. Ja salibändi on itse asiassa mulle varmaan niin kuin läheisin laji, että vuodesta 1997 pelannut sitä, ja on kyllä mitä tässä aikaisemmat puheenvuorot ja muut on sivuun, että koronapandemia, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä tosi paljon kaipaisi tuossa hallille. Marraskuussa pääsi treenaamaan. On se tylsää, kun viedään tuommoinen sosiaalinen verkosto ympäriltä, ja mikä on tuonut rytmiä ja vireyttä aina viikkoihin. Ehkä täällä vielä piakkoin päässä taas treeneihin, toivotaan. Päivän agenda, mulla oli lyhyt puheenvuoro tästä, eli niin kuin mun maailmassa urheilija tai urheiluseura on itsessään media. Se on alusta, joka tavoittaa hyvin monissa taustoissa tulevia ihmisiä, paljon erilaisia sidosryhmiä. Ja mehän ollaan urheiluseurat vaan piruhuoneja siinä, että me ei tunneta kovinkaan hyvin noita meidän eri sidosryhmiä ja niitä ihmisiä, ketä meidän ympärillä oikeasti on. Ja tuossa on ilo ollut huomata, että Salibändiliitto on lähtenyt tuon tiedolla johtamiseen varmaan ihan etujoukossa Suomessa, koska se on varmaan aika iso askel sinne suuntaan, että me opitaan ymmärtämään niin kuin meidän sidosryhmiä vähän paremmin. Ja se tarkoittaa, sillä tiedolla me voidaan sit muotoilla vähän parempia palveluja sinne ja näin. Mutta sitten yksi slaidi siitä, että miten urheilija vaikuttaa. Ensinnäkin, jos me katsotaan urheilijaa, se on ihan sama, puhutaan urheilijasta, urheiluseurasta. Urheilijat itsessä on kyllä itse asiassa monesti tehokkaampia vaikuttajia, koska ihmiset on helpompi samaistua niihin. Se jaotteluhan menee niin, että yritykset ei kiinnosta juuri ketään. Seurat kiinnostaa jo aika monta ihmistä, kun urheilijat kiinnostaa ihmisenä ja persoonallisesti ja isompaa määrää. Et jos te katsotte, mitä nyt maailman tähtiä seurataan sosiaalisessa mediassa, niin se luokittelu, se korreloi aika paljon seuraajamäärien kanssa noin niin keskenään. Ja tosiaan ihminen kiinnostaa ihmistä ja Suomessa meillä on tietysti tämä kulttuuri, että meillä on aina ollut se, että me ei ole hirveästi haluttu niin kuin lähtökohtaisesti tehdä itsestä numeroa ja olla esillä, ja se on ehkä ollut yksi syy, että vähän tullaan jälkijunassa tässä. Mutta itse olen huomannut, että jos tuossa Tepsissäkin katsoo, niin kyllä meidän nuoremmat pelaajat, itse ulkomaalaiset pelaajat ja nuoremmat pelaajat on niin aika aktiivisia Instagramissa ja muualla. Sitten tietysti tämä meidän vanhemman koulukunnan viimeiset dinosaurukset, ehkä niinkään. Mutta se, että urheilija voi tänä päivänä toimia lähettiläänä, se voi edistää arvoja, mihin se uskoo. Ja mun mielestä ei mitenkään poissuljettu, että sillä on kaupallinen aspekti mukana, että niinku, yksi hienoimmista urheiluihmistä, kenen on saanut tutustua, eli ala, ja Ekki on joskus sanonut, että hyvässä sponsoroinnissa yhdistyy idealismi ja kapitalismi, niin se on. Et siinä voi olla kaupallinen kulma, mutta mielestäni on hyvä tekemisen kulma, hyvä laittaa mukaan, ja se on silloin paljon tehokkaampaa, kun me vedotaan ihmisen tunteisiin ja niin. Tässä just tänään näin aika malliesimerkin vaikuttajamarkkinoinnista, että yksi
uusi golf-brändi, mikä taustoilla vähän tuossa ollut, niin tulee teki ekaan vaikuttajamarkkinointi yhteistyö ja saman tein myy 500 settiä niin uutta täysin tuntematonta golf-brändiä, niin siinä on aika vahva niin kuin korrelaatio tai näyttö siitä vaikuttamisesta tuollaisen vaikuttajayhteistyön kautta. No, toki tässä niin kuin se, mitä me ei ehkä ihan ymmärretty, on se oman median luonti, että jos me saadaan 10 000 someseuraajia, niin se on tässä maassa aika merkittävä määrä ja se tuo ihan uutta myytävää myös niin kuin seuraajille ja uusia varahankinta mahdollisuuksia. Mutta tuossa on niin kuin maailmalta muutama esimerkki siitä, että miten niin kuin urheilu voi olla alusta, jota voi käyttää hyvään. Hyvä. Mulla joskus jossain haastelussa kysytty, että no miksi urheilijat sitten pitäisi niinku tuoda esiin niitä asioita, mihin ne haluaa uskoa tai niiden arvoja. Ja niin mä vastasin siihen, että no miksikäs ei, että eikö se kuulu hyvään ihmisyyteen, että jos sä uskot johonkin ja näin niin sä myös yrität tehdä asioita eteen. Tuossa toi Royal Team Talk esimerkki oli esimerkiksi viime vuonna Briteissä, missä prinssi William oli keskustelin mielenterveyden haasteista entisten ammattifutaajien kanssa. Tuossa on niin kuin monia Peter Crouchia ja muita niin kuin tosi aikansa huippunimiä. Eli tämä oli tämmöinen parijasainen kampanja, missä oli myös tuollainen niin kuin paneelikeskustelu heillä. Ja siinä urheilu oli selkeästikin väline tuoda vähentää sitä mielenterveyteen liittymään stigmaa, mikä ehkä yhteiskunnassa on, ja mikä suomalaisessakin urheilussa on tietysti ollut pitkään, mutta nyt se on selvästikin murenemassa ulostuloa ja tulee niin kuin viimeksi tänään tuo Janne Tuurainen, tai eilen lätkävalmentaja kertoo omista haasteistaan, ja hyvä ystäväni Toni Salmelainen tuli tässä joku viime kuukausi isosti julkisuutta omista haasteistaan, ja näin, että pikkuhiljaa pala kerrallaan, murretaan stigmaa. Toi muita esimerkkejä, että AS Rooma on aika nerokas, eli heillä on ollut semmoinen kampanja, että kun he julkaisevat uuden pelaajasopimuksen sosiaalisessa mediassa, niin he ovat julkaisseet samalla aina kuvaan kadonneesta lapsesta tai nuoresta, ja sillä on löytynyt yllättävänkin paljon, niitä olisi löytynyt tota kautta, koska tietysti sillä on iso, valtava julkisuusarvo tuossa Serie A-seuralla, kun he julkaisevat näitä. Ja sitten tässä on erilaisia tempauksia paljon millä kerätään vaikka lastensairaalain alle tai muita juttuja, missä seurat on niin masinoimassa näitä kamppiksia, missä me mennään tietysti somekärkiin edelleen. Jotain esimerkkejä niin seuran vastuullisesta viestinnästä meiltä TPS-jalkapallosta. Meillä on nyt tällainen kampanja, mistä itse asiassa just tuli 5 minuuttia sitten uusi jakso ulos. Yhteistyökumppani Jalo Tofu, Suomen suuri tofu-tehdas tuossa, niin meillä on oma podcast-sarja, mikä me on tuotettu niille avaimet käteen, missä keskustellaan ruoasta ja ravinnosta osana urheilua ja huippu-urheilua. Meillä on vieraina ollut siellä professoreita, lääkäreitä, tutkijoita, huippu-urheilijoita. Tämä on vähän tämmöinen erilainen avaus. Tässä on kaupallinen aspekti. Tämä on meidän tavallaan sponsorointituote, mutta ne keskustelut on niin kuin hyvinkin aitoja ja autenttisia ja siellä pohditaan eri kulmista. Niin tosi mielenkiintoisia. Esimerkiksi urheilijoiden syömishäiriöistä on ollut juttua ja sitten on taas toisaalta enemmän urheilukontekstista, niin kuin nesteytyksestä, ottelu- tai kilpailun valmistautumisesta, erilaisia kokemuksia ja ruokavalioiden roolista. Ja niin, me halutaan nostaa tämmöisiä aiheita ja me halutaan olla vähän ehkä vastuullisempi toimija, mitä on oltu tähän asti. Ja tässä me nyt sitten ei tuppuuteta mitään, mutta niin kuin ehkä haastetaan ihmisiä vähän niin kuin lisätään tietoa ja sitten ehkä haastetaan vähän niin kuin arjen valinnoista ja siitä, mitä se liittyy kestävään kehitykseen, esimerkiksi se ruokavalio. Paljon niin semmoisia jaksoja tuossa kanssa. Ja tämä on nyt ihan ei mikään jättimenestys ainakaan toiseksi, mutta ihan kohtuullisesti tuolla kuunneltu ja leviää tuolla sosiaalisessa mediassa nämä postaukset myös. Toinen esimerkki, mitä me on tehty seuratasolla, on lanseerattiin uusi vaatemallisto, tämmöinen turkulaisten nuorten kundien 25. Itse asiassa salibänditaustasi monet niistä, niin kauppakorkean opiskelijoilla on tämmöinen kestävän muodin firma kuin Climate, niin niiden kanssa tehtiin yhteismallisto, että meidän sen tuotemalliston tuotteet on täysin tehty
kierrätysmateriaaleista. Ja kun niitä on laskenut sitten, että paljon säästetään vettä per tuote ja minkälaisia hiilijalanjälkinä se on ja muussa. Ja noita on mennyt ihan, ok, ihan kohtuullisesti kaupaksi. Meillä lisättiin sitten vielä semmoinen siihen, että puolet katteista menee meidän vähävaraisten perheiden rahastoihin, eli käytännössä junnupuolelle siinä, että sitä niin kuin tehdään sosiaalisesti ja ekologisesti ihan niin kuin hyviä juttuja. Sitten meillä ehkä viimeisenä voisin näyttää, jos tämä toimii. Yleensä tässä kohti aina video tai audio sakkaa, mutta katsotaan, jos saattaisi toimii. Tämmöinen ehkä enemmän yrityskeissi, mutta tuossa meillä mietittiin tällaisen turkulaisen digitaalisen sopimuksen hallintafirma kuin Sowise kanssa. Ihan uusi startup, että mitä yhteistyötä voitaisiin tehdä. Ja mitä meillä voisi olla yhteistä, ja sitten tehtiin tämmöinen pikku hassutteluvideo siihen, mutta sitten rakennettiin siihen mukaan semmoinen liidien keräys sivusto heille, että tiettynä ajalla se saa kauppaa meidän kautta, niin siitä tuli kanssa, että he lahjoittaa jokaisesta kaupasta meidän sinne just vähävaraisten perheiden rahastoon myös sitten niin kuin lahjoitukseen. Mutta mä voin vielä näyttää tämän lopputon videon, niin eikö tässä mukaan helpompaa tapaa, kun tämä on jo kymmenennen kerran, kun näitä on lähetetty? Totta kai on. Onko toi Sowise sopimushallintapalvelu tuttu? Tsekataanpa asiaa. Noniin, laitetaan sopimus kuntoon. Näin me tehdään. Askel merkille. Espinosa päätetään lämän ja 1-0. Näkee Espinosa juoksun. Espinosa pääsee vielä pallon kiinni. Maali on tyhjä. Espinosa ottaa 1-0. Saatieto itselle. Kyllä loistava laukaus. Espinosa. Eli siinä oli muutamia esimerkkejä näin tähän 15 minuuttiin, mikä oli annettu niin siitä, miten me on käytetty, miten mä ajattelen ja niin kuin mun mielestä se on hyvin sanottu, että hyvissä kampanjoissa yhdistyy ikään kuin idealismi ja kapitalismi, niin sillä ne voi kantaa ja se, totta kai niin kuin se, että sosiaalinen media itsessään, se tavallaan se, että se antaa teille vain yhden hyvinkin tehokkaan tavan viestiä niin kuin eri kohderyhmiin. Se kai se juttu on. Se viesti pitää tietysti lähteä teidän arvoista ja siitä, mihin te uskotte. Tuossa oli varmaan niin kuin todella lyhyestä pähkinänkuoressa niin kuin meikäläisen osuus. Kiitos Arto. Olisiko Artolle kysymyksiä? Mulla on kyllä, mutta löytyykö sieltä kuulijoilta? Chatissa ei ainakaan näitä olevan, niin kysäisenpä itse. Niin kuin tuossa totesit alussa, niin seura ja seuran jäsenet ja pelaajat, ne on jo itsessään media. Kuinka kaukana, tai löytyykö esimerkkejä maailmalta, että pelaajan arvo määräytyy osittain, pitää tietenkin vähän osata pelatakin, mutta määräytyy sitten sosiaalisen median seuraajien perusteella, että tavallaan sitten tämmöinen aktiivinen, someaktiivinen pelaaja olisi niin tavallaan se pystyisi kaupallistamaan itsensä sitten siihen seuran mediaksi ja sille siitä maksettaisiin. Onko esimerkkiä ja miten kaukana mahdollisesti tällaisesta tilanteesta ollaan tai onko se ylipäätään tulevaisuutta? Varmaan jo tätä päivää. Nythän ensimmäistä oli esimerkiksi tuossa Pesiksessä, oli ensimmäisenä mikä veiton Suomessa, niin oli toi Siilijärven Pesiset, niillähän on nyt pelaajasopimuksessaan mahdollisuus se, että tavallaan somet bonukset ikään kuin linkitetty sinne, että jos sitoudut postaamaan tietyn verran ja saat kasvatettua tileesi tietyn verran, niin saat jotain bonuksia. Eli kyllä sen tää, niin kuin, sitä on puhuttu tosi pitkään ja nyt se on niin Suomeenkin tullut ensimmäisenä. Ja ihan varmasti lasketaan niitä valuaatioita, niin kuin, jos puhutaan näistä niin valioliigasta ja muusta siitä, että muuten on vaikka vaikea perustella niin kuin näitä huippu astronomisia palkkioita, mitä jotkut sieltä saa, että kyllä se täytyy sitä niin kuin valuaatio laskea. Ja
Joo, nyt Suomessakin tietysti näin virallisia esimerkkejä, mutta liigatasollakin niin puhuttu, että eräiden hyvinkin aktiivisten somepersoonien urheilijoiden niin kuin palkat on ehkä pikkusen kovemmat kuin muilla vastaavitason pelaajilla sen takia, että seurat on niin kuin alkanut ymmärtää, että nehän tavoittaa hirveän määrä ihmisiä. Ja, mutta toki siinä aina välillä se, että seura ei ihan voi kontrolloida sitä sisältöä, että se pysyy autenttisena, että siellä saattaa välillä vähän roiskukin, mutta se kuuluu siihen asiaan. Tuohon liittyen siellä on Urtsilla on kysymys, mutta kun mä tiedän, että siellä on linjoilla, tai tästä näen, että linjoilla ainakin siellä on ilmeisesti toi Leiponen pääsarjajoukkueesta, F-liigan joukkueesta on Leiponen ja Oksanen ja oliko Lipsanen on kanssa, niin onko teillä tietoa tai onko niinku kokemusta tai onko teillä mahdollisesti pelaajasopimuksessa jollain tavalla niinku sitoutettu pelaajaa siihen somekäyttäytymiseen seuran puolesta ja viemään sitä viestiä eteenpäin? Pystyisikö sieltä joku tai jotkut kommentoimaan? Täällä Jari Oksanen voi kommentoida meidän osalta, jos haluatte. Joo, anna tulla, ihan kiinnostaa kyllä. Joo, no meillä on sille pelaajasopimuksissa miesten F-liigan osalta ainakin, ja itse asiassa on nykyään naisten F-liigan osaltakin, että pelaajia on kannustettu olemaan aktiivisia somessa, tietty pieni porkkana sinne laitettu siitä, mutta nimenomaan kannustettu semmoiseen säännölliseen someaktiivisuuteen sitä kautta. Ja joidenkin osalta se on hyvin toteutunutkin, että kyllä se pieni porkkana on sitten siihen myös auttanut, että ovat sitä tehneet, mutta ei se tietysti ihan kaikilla toimi. Mm. Joo, ja ei kaikista ole someaktiivista, kaikki ei halua siellä olla, mutta sellainen, joka siellä haluaa olla ja jolle se luontevasti käy, niin toivoo olla hyväkin mahdollisuus sitten niin tavallaan sillä tavalla, voisi sanoa, että sitaateissa kaupallistaa itseensä, eikä välttämättä ihan sitaateissakaan pelkästään. Muistaakseni, että ainakin Happeella oli takavuosina aika aktiivisesti se, että pelaajat nyt ainakin rohkeasti ja vahvasti ohjattiin niin kuin jakamaan myös päivityksiä, seuran päivityksiä ja erityisesti niin kuin niitä ottelutapahtumia, että niihin saivat näkyvyyttä alueellisesti. Joo, kyllä siellä oli Orava ja Ritessu oli aktiivisia niin kuin potkimaan pelaajia ja kannustaa ja tietenkin itsekin tekivät paljon sen hirviteatterin brändäämiseksi. Mites haluatko sieltä Leiponen tai sitten Lipsanen kommentoida? Ja kyllä Petterikin on sitten divariseuran taustoilta. Oulussa on nimenomaan kannustettu siihen ja jossain vaiheessa kuulin tuosta porukkana järjestelmästä ja on sitä mietitty sinne sopimukseen, mutta ei tällä hetkellä enemmän. Se on sitä, että mä potkin niille WhatsAppissa perseessä, että kohta tulee päivitys, että nyt lähdette jakamaan sitä, mutta olen kokenut se ainakin täällä oululaisissa pelaajissa, että se jotenkin he kokee sen niin, että kun he on niin kuin pelaajia, niin he ei sillä tavalla niin kuin kehtaa puustata itseään. Se on vähän varmaan luonnekysymyskin, että eivät ole hirveän aktiivisia somessa monia niin kuin muutenkaan. Että se varmaan myös aiheuttaa. Mä en tiedä, vedäkö mutkia suoraksi sanoa, että on se suomalainen kansanpiirre, kun meilläkin noin ulkomaalaisvahvistukset jakaa tosi paljon sitä, mutta suomalaisille tuntuu olla aika korkea kynnys. Tietty haluaisi, että ne kokisivat, ne on niin kuin ylpeitä siitä, että ne edustaa tämmöisiä seuroja ja pelaa huipputasolla. Että semmoinen niin kuin en tiedä, onko tämä foliaattu juttu, mutta niin kuin urheiluarvostuksen mä linkkaisin ja urheilin niin kuin tavallaan semmoisen ammatillisen ylpeyteen. Et ne on herran jumala ja kovia urheilijoita kuitenkin, jos ne pääsee vaikka pääsarjatasolla. Miksei ne voisi sitä niin kuin olla ylpeitä, niin sitä mä en niin kuin ihan ymmärrä. Ymmärrän, mutta niin kuin haluaisin, että olisi osa. Kyllä mä kanssa vähän luulen, että se on vähän suomalaista kansallisperinnettä, että halutaan olla vaatimattomia eikä haluta henkseleitä paukutella ja jotenkin koetaan sitten, että se vähän aiheuttaa lisäpaineita ja niin edelleen, että haluaa milloin keskittyä siihen pelaamiseen, mutta toki persoonakysymyksiä, persooniahan tänne kaivataan varsinkin tuolla huippusalipäin puolella, että sieltä tulisi värikkäitä persoonia ja se värikkyys tänä päivänä on huomattavasti paljon helpompi niin kuin itsensä brändätä kuin aikoinaan, kun ei somea vielä ollut, niin silloin piti siellä kentällä erottautua jotenkin, mutta nyt sä pystyt niin kuin somessakin erottautumaan ja pyrit sillä tavalla, vaikka et ihan ykkösketjun jätkä olisikaan, niin silti sä voit olla seuratuin ja kiinnostavin persoona sinne koko joukkueessa.
Siellä on Pekka on kommentoinut, että Jussi Piho on erittäin aktiivinen. Ei niinkään klassikin edustajana, vaan omana itsenään. Kyllä. Ja sitten Petter Kotilainen ottaa värikkäästi kantaa aika monenkin asiaan ja on räiskyvä hyvä persoona. Tuon tyyppisiä nimenomaan kaivataan ja tarvitaan lajia viemään eteenpäin ja tekemään lajia tunnetuksi. Se oli Purtsilla sitten, olisiko tämä nyt Artolle varmaan parhaiten vastata kysymykseen, että kuinka hyvin urheilijat tai seurat tuntevat tällä hetkellä someseuraajansa? On sulla siitä käsitystä? Varmaan vaihtelee seuraa, että mä tiedän aika tarkkaan, niin kuin meillä Tepsillä eri kanavat, niin kuin tuossa perusdemografiat mä tiedän, että meillä on se 85 pinnaa miehiä, se meidän aktiivisin, intohimoisin kannattajasegmentti on semmoista 30. Yllättävänkin hyvin koulutettu, eikä tiedä, jos välillä katsoo sitä nyt touhuina tuolla peleissä, mutta toi niin kuin, mä luulen, että se vaihtelee hirveästi seurata. Ja toki se vähän vaihtelee kanavittain, että eri kanavissa pikkusen on sitten eroja niin sukupuolella. Meillä esimerkiksi Fudiksessa toi Tepsillä niin tosi miespainotteinen on toi meidän seuraajakunta. Hmm. Voiko kysyä? Joo. Voiko kysyä Arto, että oli tosi mielenkiintoinen tämä sun esityksessä tässä kaiken kaikkiaan, mutta miten sä näkisit, kun nuo demografiat niin tämmöisenä segmentointivälineenä, niin ne ei tänä päivänä oikein toimi, että kun samanikäiset ei ole samanlaisia ja miehet ei ole samanlaisia ja naiset ei ole samanlaisia, eli että pitäisikö päästä enemmän tämmöisen käyttäytymisen perusteella tapahtuvaan segmentointiin ja arvomaailman perusteella tapahtuvaan segmentointiin, jotta saavutettaisiin oikeasti ne oikeat kohderyhmät ja sitten he tuotteita tai palveluja ostaessa, niin saisi nimenomaan sitä, mitä he haluaa. Pitäisi ehdottomasti. Nyt kun sanoit, niin muistin, että mehän tehtiin Nikusen Tonin kanssa aikanaan Salibandyliigalle tuollainen motiivipohjainen segmentointi, missä niin kuin selvitettiin, että miksi ihmiset seuraa Salibandyliigaa, ja siellähän nousi niin kuin tämmöinen pako arjesta ja tämmöinen jännitys niin kuin arkeen nousi selvästi niin kuin ykkösmotiiveiksi, se menestys, tai se oma joukkojen menestys oli joku viides tai kuudes, että tavallaan tuommoiset on niin kuin tuommoista on niin aika suoraan antaa sitä osvittaa, mitä vaikka tehdä viestintää ja niin semmoista niin tavallaan työkaluja tai viitekehyksiä sinne. Että ehdottomasti pitäisi. Toi haaste on toki se, että se vaatii sit aika rajuun ja työ, tai ainakin siihen aikaan se oli kuitenkin meiltä niin kuin ihan iso ponnistus, että tehtiin. Ja ei edes ihan, ja tarvittiin sit jotain vähän syvemmällekin menevää tuommoista tilastotieteellistä metodia siihen, että päästiin kiinni niihin. Yksi, mitä mä oon tuossa tehnyt, testannut parina vuonna Tepsillä, nyt tulee uusin, on tämmöinen niin kuin yksi suomalainen tekoälystartup, mikä analysoi sitä meidän kuukauden verran sitä somekeskustelua, niin kuin tunnetiloja, mitä meidän kannattajilla on Tepsin ympärillä. Ja siellä niin kuin nousee semmoisia esimerkiksi luokitteluissa, että aina suhtaudutaan toiveikkaisesti seuraavaan matsiin, että semmoinen niin perusoptimismi on aina siellä, vaikka pelaat siellä päin hittoa niin joukkueena, että on hävitty 5 peliputkia vaikka viime kaudella sarjan alkuun, silti ne aina odottaa sitä. Ja sitten ehkä niinku seurajohto on niinku se, mihin suhtaudutaan negatiivisesti, ja se ei kauheasti yllätä, kun viimeksi eilen Twitterissä joku oli erottamassa, kun meidän seurajohto hävisi peliin, niin se niinku kuuluu vähän niinku asiaan, mutta on ihan mielenkiintoisia sitten niinku. Vähän saa jotain näkemystä itsellekin siinä, että ei katso liian kuplassa, ja niin, ja sitten tavallaan se, että ei mene liian mutullakaan sitten siinä, että voi helposti jäädä niinku huomioimattoma eri puolia sitten, jos ei ole sitä dataa, mitä Jarikin tuossa puhuit, niin kuin ikään kuin taustalla. Nyt mä huomaan, että siellä on myös, meillä on Kansainvälisen liiton edustus myös paikan päälle, eli niin liiton varapuheenjohtaja ja Kansainvälisen liiton hallituksen jäsen, toi Kaarina Vuori siellä, niin Kaarina, jos oot siinä kuulolla tai oot ollut kuulolla, niin liittyen nyt Kansainvälisen liiton tällaisen sosiaalisen median hyödyntämiseen ja sieltä pelaajien sitouttamiseen. Kansainvälinen liitto julkisti uuden strategian tuossa viime vuonna, niin miten siellä näyttäytyy toi sosiaalisen median hyödyntäminen? Joo, no siellähän itse asiassa kuuluu ilmeisesti. Kuuluu. Niin siellä tällaisia sosiaalisen median lähettiläitä just valittiin eri maista aika laajastikin, ja sitä kautta sitten niin kuin tavoitteena on, että saada just enemmän pelaajia aktivoitua, ja sitten myös se niin kuin, että nimenomaan ne pelaajat ymmärtäisivät, että
tai niin kuin, että saataisiin sitä koulutusta, että millä tavalla pelaajat pystyy itse vaikuttamaan siihen. Ja siinä näetään, niin pelaajat nähdään niin kuin arvokkaana tällaisena kanavana, jos nyt näin voi sanoa, niin lajiliitoille ja seuroille, mitä kautta sitten he voivat tavallaan niin kuin omaa arvoaan kasvattaa. Ja sitten ehkä myös tämä pelaajien niin kuin oma brändääminen ja että sitä tuloja voisi saada muualtakin kuin seuroista. Et Ruotsin puolella esimerkiksi nämä ihan huiput niin tekee jo Arlan kanssa yhteistyötä ja muuta tällaista, niin kuin, että on myös sitä omaa tuloa. Nyt en yritäkään, kello alkaa lähestyä, tässä on vielä muutama minuutti aikaa, en yritäkään tehdä mitään yhteenvetoa, koska ne aina on vähän torsoja, mutta heitetään nyt bussi alle vielä toi Pärnäsen Antti siellä kuulolla. Anttikin on omat merittinsä salibändissä, pelaajauransa on tehnyt salibändissä, mutta jääkiekon puolella meditoitunut monessa roolissa, niin minkälaisia ajatuksia Antille on herättänyt? Oletko sä kuulolla siellä? Ekanakin kiitos arvauksesta, että ylipäätään kuuntelin, enkä ollut vaan linjoilla. en mä oikein osaa nyt ihan extempore kauhean pätevää sanoa, mutta tietysti nyt toi niin kun Arton pointti siitä niin kun, tai se, että mitä se niin kun, että miten ne pelaajat saatas niin kun aktivoitumaan siinä ulkoisessa viestinnässä ja semmoisessa siihen PR ja imagoon ja siihen osallistumisessa sen itse asian eli pelaamisen urheilemisen lisäksi, niin että mitä se niin kuin se ylpeys siitä omasta tekemisestä on, kun siitä se on sitten kauheasti puhutaan, että pitäisi olla ylpeä urheilemisesta ja urheiluväen pitäisi olla urheilusta ylpeä, niin mitä se sitten on, niin varmaan se on nimenomaan sitä eri tasoilla, että on sellaista niin kuin itseluottamusta ja itsetuntoa kertoo ja osoittaa se että miten paljon näkee vaivaa, miten paljon laittaa aikaa, miten tyytyväinen on oman niin kuin lopputulokseensa, on se sitten pelaamisesta tai liiketoiminnasta tai valmentamisesta, mistä ikinä kyse, seurajohtamisesta ja niin kuin näiden osoittaminen. Ja tietysti se, että on, kyllä se niin on, että suomalaiset ei ylipäätään semmoiselta kansanluonteeltaan ole siinä ehkä omimmillaan, mutta et esimerkki, se seurojen esimerkki niille heidän jäsenilleen, joita esimerkiksi urheilijat on, niin se on varmasti, ainakin minä olettaisin, mä en tiedä onko tästä mitään tutkimustietoa, mutta ainakin näin minä niin kuin näkisin asiaa, että se on niin kuin avainasemassa, että kun se seura niin kuin kokonaistoimijana tuo aktiivisesti itseään esiin ja omia ansioitaan, kysehän ei ole siitä, että nyt on voitettu näin paljon pokaaleja ja mitalleja, vaan siitä, että miten paljon meitä on, miten suuri meidän merkitys on, miten laajasti me kosketetaan ihmisiä paikallisesti, miksei isot seurat valtakunnallisesti, niin sitä kautta sitten näytetään esimerkkejä siinä, että näin merkittäviä, näin hyviä me ollaan. Ja sitä kautta sitten pelaajatkin uskoakseni omaksuu sitä ajattelutapaa. Tuo on täysin totta ja sama aihetta sivuttiin sen takia. Antti tuossa uskalsi heittää bussialle ja yllättäen kysyä, että kun mietittiin MM-kisojen hyödyntämistä ja Antti oli firmansa puolesta sitä fasilitoimassa ja mietittiin just tätä ylpeyttä omasta lajista ja omista tekemisistä, että päästä siitä nöyristelystä pois, vaan ylpeästi ja rohkeasti kerrotaan, miten hyviä asioita tehdään ja miten paljon saadaan aikaa ja kuinka paljon yhteiskunnasta hyvää ja terveyttä edistetään ja kuinka paljon hyvää saadaan aikaa. Niin se olisi sellainen niin kuin perus viesti varmaan, mihin ehkä tämäkin tilaisuus on hyvä lopettaa, mutta jos ei jollain ole enää kysymyksiä tai kellään ole enää mitään kysymyksiä, ollaan jo mun kellon mukaan minuutin ylite, niin mä kiitän kaikkia erittäin lämpimästi osallistumisesta
oli aika monipuolinen sisältö ja paljon tuli uutta asiaa minullekin tässä, niin tästä meidän on hyvä jatkaa ja mennä eteenpäin ja selätetään korona ja kohti kesää ja kohti kesäpelaamista ollaan menossa ja toivotaan, että ensi syksyllä päästään sitten kutakuinkin niin kuin normaaliolosuhteissa kausi pelaamaan normaalisti läpi ja kohti arvokisoja ja kotikisoja. Tervetuloa joulukuussa salibändin miesten MM-kisoihin Nurikselle ja Hartwall Areenalle. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos kaikille. Moi moi. Kiitos. Kiitos.